teillekin. No niin, hyvät ystävät, aloitetaan valtuuston kokous ja aloitetaan se pienellä huomionosoituksella. Pirjo Tujula, voisitko tulla? No niin, sitten jatketaan. Meillä on tänään tosiaan strategia ja valtuustolla on tavallaan vuotuisesti yksi tärkeä kokous on talousarvio, toinen valtuuston tärkeä kokous on strategiakokous ja se on tänään. Ja pyydän, että tosiaan kun käytätte puheenvuoroa, niin puhukaa selkeästi mikrofoniin ja kuuluvasti, niin puheenjohtajakin ymmärtää, missä mennään. Ja sen jälkeen otetaan läsnäolot. Olkaa hyvä. Kimi puuttuu, niin meitä on 50. No niin. Paikalla on 50 valtuutettua ja poissaolosta ovat ilmoittaneet Ilari van der Steen, varalle kutsuttu Susanna Blomberg, Pasi Hirvonen, tilalle Sami Kirjavainen, Alisa Hyytiäinen, varalle Matti Koski, Sami Ristiniemi, varalle Päivi Leijamaa ja vielä poissa Sami Hohti ja hänen tilallaan Tarja Rantaruikka. Tällä joukolla. Tuleeko Niininen tonne? Tuleeko? Kuka siellä puuttuu? No niin, eli se on Kimi. Eli painat siihen sitten meitä on 51, jos Kari vielä. Hei, ihan hetki ennen kuin painat, niin minä vaihan täällä oikein henkilön sinne. Eli mikäs Karin sun? Niininen. Laita nuolella alaspäin.
Seijana nyt sit vaihtaa tässä vaiheessa. Eli täytyy korjata sit pöytäkirja. Minä vaihan sen Joo. Mutta merkitään, että Kari on paikalla. Joo. No niin, eli korjataan. Paikalla on siis 51 valtuutettua. Sieltä painaa läsnäolo. Ja Kari voit painaa sen läsnäoloilmoituksen. No niin, 51. Ja sitten pykälä 10. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ehdotus kuuluu, onko Sirpala tähän puheenvuoro? Okei, eli jatketaan. Kokous todetaan lailliseksi päätösvaltaiseksi. Todettu. Sitten 11. Pöytäkirjan tarkastajat vuorossa Tiina Montonen ja Mika Nikkinen. Sopiiko? Sopii näin. Ja sitten käsittelyjärjestys. Ehdotus hyväksytään listan mukainen. Hyväksytty. Ja sitten meidän ikään kuin pääkohtamme tässä kokouksessa kaupungin strategia. Ja luen nyt ensin päätösehdotuksen ja sitten hetki jatkan vielä. Eli kaupunkistrategia 2035. Kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä Kotkan kaupungistrategian 2035. Merkitä tiedoksi kaupunginhallituksen päätöksen strategiamittariston valmistelusta ja tarkentamisesta kevään aikana niin, että mittarit ovat käytettävissä tulevassa talousarvio- ja suunnitelmaprosessissa. Tässä on päätösehdotus ja Riina Brufors on pyytänyt ryhmyreiden pientä palaveria ennen kuin aletaan käsittelemään tätä, niin sovitaan, että 5 minuuttia 15 yli 6 jatketaan. Olkaa hyvä.
Hyvät valtuutetut, joko ryhmyreiden kokous on ohi? On. Jatkamme pykälän 13 käsittelyä sillä lailla, että tässä on ensin ryhmäpuheenvuorot ja ryhmäpuheenvuoroissa esitettyä muutosehdotusta. Sitä ei valtuuston ohjesäännön mukaan tarvitse erikseen kannattaa. Ja ryhmäpuheenvuorojen jälkeen niin annan puheenvuoron nuorisovaltuuston edustajalle Tiia Räihälle ja sen jälkeen sitten avataan asian yleiskäsittely. Mutta aloitetaan ryhmäpuheenvuoroilla. Ja onko näin, että Tiina Montonen vai kuka SD:stä käyttää puheenvuoron? Ole hyvä. Aina pitää. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut mahdolliset kuulijat. Kotkan kaupunkistrategia 2035 pohjaa aiempaan kaupunkistrategiaamme ja on nyt saanut uuden päivityksen. Strategiaa on valmisteltu monipuolisesti yhteistyössä laajan joukon kanssa, muun muassa kaupunkilaisille avoimissa tilaisuuksissa. Meidän missiomme eli perustehtävämme sisältää asukkaiden hyvinvoinnin, sujuvan arjen, toimivat palvelut, monipuoliset elinkeino- ja kulttuurielämän ja ympäristöystävälliset ratkaisut, joiden tarkoitus on kulkea käsi kädessä. Lupaamme missiossamme myös huolehtia alueen historiallisesta ja merellisestä kulttuuriperinteestä ja puistoista, edistää teollisuuden uudistumista sekä houkutella uusia asukkaita, yrityksiä ja matkailijoita. Tärkeää on säilyttää luonnon monimuotoisuus ja luoda kestäviä mahdollisuuksia tuleville sukupolville. Visio on näkemys, jota kohti kuljetaan yhdessä. Visiossamme vahvistetaan Kotkan puistopääkaupunkimainetta ja halutaan kaupunkimme olevan hyvinvoiva ja kansainvälinen satama- ja kulttuurikaupunki. Puistopääkaupunki kyllä pisti vähän miettimään tätä valintaa. Paitsi että kiitettyjen puistojemme avulla halutaan erottautua muista kunnista, on se hyvä valinta siksi, että Kotkassa on yksi Suomen kansallisista kaupunkipuistoista, erityispiirteinään joki- ja meriluonto sekä linnoitus- ja puolustushistoriaan kuuluva rakennusperintö. Palkittuja puistoalueitamme myös kehutaan ja käydään katsomassa laajalti. Arvoina ovat säilymässä rakkaus, reiluus ja rohkeus, joista on saatu hyvää palautetta jo aiemmassa kaupunkistrategiassa. Strategian eli suunnitelman painopisteiksi on valittu hyvinvoiva Kotka, osaava Kotka, yrittävä Kotka sekä poikkileikkaavat teemat, joita on tasapainoinen talous ja osaava henkilöstö, kestävä kehitys sekä kokonaisturvallisuus ja varautuminen. Hyvinvoinnin perustalle on hyvä rakentaa eri ikävaiheisiin liittyviä tärkeitä osasia, jotka liittyvät 5 strategiseen tavoitteeseemme, ja niitä ovat seuraavat asiat. Varmistamme toimivan ja turvallisen arjen kaiken ikäisille. Rakennamme yhteistyöllä vetovoimaista ja viihtyisää elinympäristöä. Luomme kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa ja tulevaisuutta. Mahdollistamme yritysten kasvun ja sijoittumisen sekä parannamme työvoiman saatavuutta ja osaamista. On hienoa, että kaupunkistrategiaan on kirjattu yhteisöllisyyden ja arjen turvallisuuden edistäminen, varautuminen uhkiin, kaupunkiympäristön viihtyisyys, ilmastonmuutoksen hillintä, luonnon monimuotoisuuden säilyttäminen,
liikunta- ja kulttuuritoiminta sekä kestävä liikkuminen, ne ovat asukkaille merkityksellisiä asioita, joista halutaan pitää huolta. Lapsiperheiden arvostus on nostettu esiin, mitä pidän hyvänä. Varhaiskasvatus- ja opetustoimi ovat suuria toimijoita kaupungilla, ja yhteistyö hyvinvointialueiden kanssa perheiden palveluiden suhteen on tärkeää. Tulevaisuudessa pienenevien ikäluokkien voi olla vaikea pitää huolta itseään reilusti suuremmista ikäluokista. Pitkälle ulottuvassa strategiassa ei voi jättää tätä huomioimatta, etenkin kun asukasmäärään toivotaan ennemminkin kasvua. Tässä haluan kuitenkin sanoa, että lapsiperheiden arvostaminen ja sen esiin tuominen ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö kaikenikäisiä arvostettaisi ja heidän hyvinvointinsa olisi tärkeää. Yhteistyö hyvinvointialueiden kanssa on merkityksellistä ja varmasti jatkossa entisestään lisääntyy. Monet lasten, nuorten ja ikäihmisten palvelut tuotetaan hyvinvointialueilla. Rajapintoja, joilla työtä tehdään kaupungin, hyvinvointialueiden sekä järjestöjen toimesta, on paljon muun muassa hyvinvoinnin, terveyden edistämisen ja turvallisuuden suhteen. Ulospäin suuntautuminen ja osallisuuden lisääminen näkyy strategiassa. Yhteistyötä halutaan tehdä moneen suuntaan. Erityisen selkeästi strategiassa on ilmaistu nuorten osallisuuden lisääminen, jossa näkyy halu rakentaa tapoja kehittää palveluja yhdessä nuorten kanssa hyvinvoinnin edistämiseksi sekä syrjäytymisen ehkäisemiseksi. Kotkaa halutaan vahvistaa koulutuskaupunkina niin, että jokaisella lapsella ja nuorella on mahdollisuus laadukkaaseen oppimispolkuun varhaiskasvatuksesta korkea-asteelle asti. Strategiassa sitoudutaan kaksikielisen suomi-englanti-opetuksen järjestämiseen. Elinkeinoihin ja ylipäänsä työpaikkoihin liittyvät asiat ovat strategisesti tärkeitä. Kotkaan halutaan monipuolinen elinkeinorakenne, yrittäjämyönteinen ympäristö, matkailua sekä luovan talouden kehittymistä myös yrityskeskuksen kautta. Satama- ja satamasidonnaiset toiminnat sekä puhtaan siirtymän investoinnit ovat edelleen tärkeitä. Työllisyys- ja elinkeinopalveluilla halutaan lisätä ihmisten työllistymistä ja paikallista elinvoimaa sekä kehittää osaamista edistämällä ammatteihin kouluttautumista, yliopisto- ja ammattikorkeatason yhteistyötä sekä tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoimintaa. Asumisen vetovoiman ja kulttuurin kehittäminen koko kaupungin alueella saa mainintansa. Ruotsinsalmen kaksoislinnoitus ja Kantasatama merkittävinä matkailu- ja kulttuurikohteina sekä Alvar Aallon Sunila vetovoimaisena asuin- ja matkailukohteena löytyvät strategiasta. Strategian merkitys on todella suuri, koska se ohjaa asioiden valmistelua, kaupungin päätöksentekoa ja osaltaan kaupungin rahan käyttöä. Talous asettaa toki puitteet kaikelle kehittämiselle. Taloudessa pyritään kestävyyteen. Kokonaisuutena tämä strategia sisältää rakkauden, eli kaikista asukkaista, ympäristöstä ja turvallisuudesta huolenpidon, reiluuden, tekemällä monipuolista yhteistyötä eri suuntiin, lisäämällä osallisuutta sekä välittämällä eri kaupunginosien kehittämisestä tasavertaisesti, sekä rohkeuden nostaa strategiaan myös uusia asioita. Sanoisin, että se on harvinaisen hyvä. Arvot toteutuvat. Strategian seurantaan liittyvistä mittareista tullaan päättämään kaupunginvaltuuston huhtikuun kokouksessa. Mittareihin valittujen asioiden toteutumista tullaan jatkossa seuraamaan kaupunginvaltuustossa puolivuosittain. Sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä on valmis hyväksymään uudistetun kaupunkistrategian 2035.
Kiitoksia. Sitten kokoomus, Riina Brufors, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja muut mahdolliset kuulijat. Strategia on kaupungin tärkein pitkäjänteisesti toimintaa ja valmistelua ohjaava asiakirja, jonka kautta meillä on näin valtuustokauden loppumetreilläkin mahdollisuus päästä vahvasti vaikuttamaan siihen, millainen merikaupunki Kotka tulee olemaan vuonna 2035. Strategian uudistaminen oli juuri nyt paikallaan. Kaupungin toimintaympäristöä on viime vuosina muokannut rajusti monet muutokset, kuten hyvinvointialue- ja TE-uudistus, Ukrainan sota, rajan sulkeutuminen, inflaatio ja elinkeinoelämän rakennemuutokset. Sekä sitten myös jo pitkään jatkuneet trendit, kuten asukasmäärän lasku, väestön ikääntyminen ja yleistyvät haasteet ihmisten henkisessä ja fyysisessä hyvinvoinnissa. Uusi strategiamme on laadukkaasti valmisteltu laajalla yhteistyöllä ja osallistamisella, huomioiden niin nykytilanne kuin tulevaisuuden eri skenaariot. Varmasti juurikin siksi tämä strategia vastaa edellä esittämiini haasteisiin, mutta tuo myös näkyväksi niitä monia mahdollisuuksia, joita meillä on. Strategia tehdään, jotta organisaatiolla olisi selkeä suunta ja suunnitelma, mihin ollaan menossa. Meillä painopisteet ovat oikeat, hyvinvoiva, osaava ja yrittävä Kotka. Nämä rakentuvat poikkileikkaavien teemojen varaan, joita ovat tasapainoinen talous, osaava henkilöstö, kestävä kehitys, kokonaisturvallisuus ja varautuminen. Haluamme varmistaa toimivan ja turvallisen arjen kaiken ikäisille, pienistä lapsista ikäihmisiin. Mutta samalla asetamme strategiassa tavoitteemme vahvasti niille osa-alueille, joiden kautta pystymme turvaamaan kaupungin jatkuvuuden ja luomaan kasvun edellytyksiä. Kotka on elinvoimainen kaupunki myös tulevaisuudessa, kun osoitamme toimillamme arvostusta lapsia ja perheitä kohtaan, panostamme opetukseen ja osaamiseen sen kaikilla tasoilla sekä tekemällä helpoksi täällä työllistymisen, yrittämisen, yritysten sijoittumisen sekä menestymisen kansainvälisyys huomioiden. Kotkalaisten jokapäiväinen hyvinvointi kumpuaa työstä, yhteisöllisyydestä, sujuvasta arjesta, luonnosta ja liikunnasta. Tälle kaikelle edellytykset luodaan kaupungin elinkeinoelämän sekä kolmannen sektorin tiivillä yhteistyöllä. Haluamme, että Kotka tunnetaan myös rajojensa ulkopuolella kauniista puistoistaan, tapahtumistaan, historiasta sekä vilkkaasta satamasta ja moninpuolisesta elinkeinorakenteesta. Kun päätökset strategiasta on tänään tehty, on ensiarvoisen tärkeää, että kaikki päättäjät ja kaupungin henkilöstö sitoutuvat sen täytäntöönpanoon ja jalkauttamiseen. Tätä voimme osaltamme myöhemmin arvioida päätettäväksi tuotavien strategisten mittareiden kautta. Reilusti, rohkeasti ja rakkaudella kokoomus RKP-valtuustoryhmä tulee hyväksymään tämän kaupunkistrategian vuodelle 2035. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten perussuomalaiset, Samuli Sipakov, ole hyvä. No niin, reilu puheenjohtaja, rohkeat valtuutetut ja rakkaat virkamiehet. Kaupunkistrategia on todella laaja ja siitä voisi karsia puolet pois. Sinne on saatu kirjattua kaikkea kivaa kaikille. Siksi päätöksenteko pohjautuu aina kaupunkistrategiaan. Päättäjille vakuutetaan milloin mitäkin hanketta ja investointia,
koska niille yleensä aina löytyy häilyvä yhteys kaupunkistrategiaan. Tässä laajuudessa tuo ei edes ole mikään strategia, vaan eri tahojen toivomuslista. Missään yritysmaailmassa tuo ei kelpaisi liiketoimintasuunnitelmaksi. Merikaupunki Kotka alkaa olla vain tyhjä slogan, ja merellisyys tuntuu aina vuosi vuodelta etäisemmältä. No se ehkä johtuu siitä, kun maa kohoaa ja vesi pakenee, niin se johtuu siitä, mutta myös muutenkin. Keksitään kaikkea piparipääkaupunkihömppää ja muuta kivaa. Vanhalla kaupunginsairaalalla on otettu edistysaskelia kiinteistön muuttamisesta kulttuuripyhätöksi. Mielenkiinnolla odotamme hankkeen rahoituspohjan näkemistä. Uskottavia lukuja tuskin tullaan näkemään. Ja tämäkin hanke perustellaan milläpä muulla kuin kaupunkistrategialla. Ihan niin kuin aikoinaan tapahtumakeskus, turvapuistokonsepti, vain muutamia mainitakseni. No ihan täyttä sontaa tuo strategia ei sentään ole. On se vähän realistisempi kuin vuosia sitten, ja tämä ei nyt ollut kehu. Vaikka vuoden aikana on ollut useita työpajoja ja kokouksia liittyen kaupunkistrategiaan, niin silti siihen esitetään viime hetken muutoksia. No, aika rohkeaa se tuntuu olevan, ehkä jopa uhkarohkeaa. Perussuomalaiset eivät esitä minkäänlaisia muutoksia tähän ja hyväksyvät tämän. Mutta kouluarvosanaksi asteikolla 4–10 realistinen arvosana olisi 6+. Ja se on mielestämme reilu arvosana. Tällä arvosanalla pääsee kyllä luokalta, vaikkei se laadukas olekaan. Tästä laadukassanasta käytiin muuten äsken keskustelua ryhmänjohtajien kesken. Itse poistun paikalta vähin äänin kesken kokouksen. Strategian laadinnassa on hyvin todennäköisesti käytetty konsulttia sekä tekoälyä. Kiitos ja anteeksi ja rakastakaa toisianne. Jag har talat. Sitten seuraavaksi vasemmisto Antti Hyyryläinen, ole hyvä. No niin, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Tähän edelliseen puheeseen oikeastaan viitaten voisin aloittaa siitä, että onko kaupunkistrategia liian laaja, niin mielestäni ei missään tapauksessa liian laaja, että hyvin tiiviiseen pakettiin on saatu mahdutettua loppujen lopuksi aika paljon asiaa. Ja jos nyt kuntalaista pykälästä 37 siteeraan, että mitä siinä lain mukaan strategiassa täytyy ottaa huomioon, niin siinä pitää ottaa huomioon kunnan asukkaiden hyvinvoinnin edistäminen, palvelujen järjestäminen ja tuottaminen, kunnan tehtäviä koskevissa laissa säädetyt palvelutavoitteet, omistajapolitiikka, henkilöstöpolitiikka, kunnan asukkaiden osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuudet ja elinympäristön ja alueen elinvoiman kehittäminen. Niin vaikea on nähdä, että jos tuossa nyt on ehkä sellaista luettavaa tekstiä noin 5 sivua tai 6 sivua ja muuten on aika paljon sellaisia toistoja ja otsikkoja, että tämä olisi liian laaja asiakirja kattamaan nämä jo lain laatimat ja säätämät velvoitteet, joita sen täytyy sisältää. Ja jos se on liian pitkä sitten luettavaksi, niin uskoni suomalaiseen koulutukseen on aika koetuksella. Tästä ulkoasusta halusin ensin kommentoida, että mielestäni se on siis selkeä ja selkeä parannus edelliseen. Se on helpompi lukuisempi ja siitä kyllä löytää ne asiat varsin helposti, mitä siitä hakee. Se etusivu, jossa on kaikki visiot, missiot ja nämä tavoitteet, arvot, on todella hyvä tiivistelmä siitä strategiasta ja se varmaan toimii sekä ohjeena että toisaalta vaikka markkinointivälineenä meillä kaupungissa. Vision puistopääkaupunki Kotka, se osoittaa mielestäni jopa sitä rohkeutta. Siihen meillä on varaa ja se erottaa meidät kuntakentästä selvästi. Yksikään muu suomalainen kaupunki ei voi väittää olevansa puistopääkaupunki, mutta Kotka voi ihan omilla ansioillaan väittää näin olevan ja se erottaa meidät. Meillä on toisaalta satama- ja kulttuurikaupunkeja kyllä Suomessa muitakin, mutta tämä puistopääkaupunki on erinomainen valinta ensimmäiseksi sanaksi. Kaikki arvot niitä on paljon kiitelty, ne ovat varmasti hyviä perusteltuja,
nämä 3 pääpointtia, hyvinvoiva, osaava ja yrittävä Kotka niin ikään. Ja siitä ei ole mitään sinänsä kritiikkiä, koko etusivu on hyvä. Mutta sitten hieman sellaisella kriittisellä, sehän riippuu miten ihmiset tätä kaupunkistrategiaa tulkitsee ja lukee milläkin päätöksenteon tasolla, niin oma kritiikkini ehkä kohdistuu siihen, että jonkin verran sitä rohkeutta siitä strategiasta kuitenkin puuttuu ja kunnianhimoa. Eli jo kuntalaki ensimmäisessä pykälässä sanoo näin, että kunta edistää asukkaidensa hyvinvointia ja alueensa elinvoimaa sekä järjestää asukkailleen palvelut taloudellisesti, sosiaalisesti ja ympäristöllisesti kestävällä tavalla. Jos kuntalaki ensimmäisessä pykälässä jo näin linjaa, niin tuntuu, jos kaupunkistrategia vaan toistaa näitä linjauksia ilman, että se lisää sinne konkretiaa, niin silloin se voi jäädä vähän torsoksi koko strategiaa, että jos vaan toistetaan, mitä kuntalaki jo sinänsä sanoo. Mutta siinä on kiitettävästi siinä strategiassa myös konkretiaa näissä tavoitteissa, eli strategianhan tulisi kertoa, kuinka nämä tavoitteet saavutetaan. Sinänsä laki jo sitoo, että meillä ne tavoitteet pitää olla, asukkaiden hyvinvointi, osallisuus, kaikki tämä ympäristö, ne täytyy joka tapauksessa olla siellä strategiassa. Ja strategian tärkein tehtävä on siis osoittaa, kuinka ne saavutetaan. Meillä muuten kuntasektorilla tällä hetkellä taitaa olla 409 tehtävää, joita kunnan pitää hoitaa. Ja sielläkin on paljon laadullisia asioita. Siellä on osallisuuden lisäämistä, siellä on ympäristöä, siellä on joukkoliikennettä, kaikkea muuta jo lueteltu meidän lakisääteisissä tehtävissä. Ja siksi itse luen sitä strategiaa, että jos se on vain mainittu siellä, että vaikka panostamme kestävään kehitykseen, niin se tulee jo meidän lakisääteistä velvoitteista, vaikka sitä ei olisi edes mainittu koko strategiassa. Sen takia vähän peräänkulutan sitä konkretiaa siinä strategiassa. Siellä muutamia yksityiskohtia, joita jo ryhmämme tuli käsitelleeksi aiemmin, oli sana osallistava kaupunkikulttuuri. Me koimme, että se saattaa johtaa lukijaa harhaan, mutta sillähän tarkoitetaan nimenomaan oikeastaan osallistavaa toimintakulttuuria kaikessa kaupungin päätöksenteossa. Se, että otamme kuntalaiset mukaan isoihin ja pieniin asioihin, eikä ainoastaan taiteellista tai kulttuurista kaupunkikulttuuria. Sitten ehkä semmoisena erityisenä kärkenä sieltä pistää silmään sana turvallisuus. Turvallisuus toistuu monessa kohdassa ja itse olen mieltänyt, että sisäinen turvallisuus Suomessa kuitenkin on ensisijaisesti valtiollinen tehtävä. On sitten kyse suurista kriiseistä, rajavalvonnasta, rikoksen torjumisesta tai muusta. Enkä ole kokenut, että kunnan ensisijainen tehtävä on tällaisen turvallisuuden takaaminen. On totta, että laki velvoittaa kuntia varautumaan kriiseihin, ja se näkyy tässä paperissa nyt todella selkeästi. Mutta silti välillä tuntuu, että jos sitä taas lukee kuin piruraamattua, niin tavoitellaanko tällä jotain kodin turvajoukkojen tai suojeluskuntien perustamista kuntaan, että olemmeko menemässä ikään kuin valtion tontille joissain asioissa. Mutta pidän turvallisuuden lisäämistä sinänsä hyvänä asiana, etenkin jos se tarkoittaa, miten takaamme sen jokaisen kaupunkilaisen arjen turvallisuuden. Se on sitä, että vähennämme esimerkiksi eriarvoisuutta eri ihmisryhmien välillä, otamme tasapuolisesti kaikki huomioon, ehkäisemme nuorten syrjäytymistä, ja näitä siellä jonkin verran on strategiassa toimenpiteinä, mikä on hyvä. Mutta välillä tuntuu, että se esimerkiksi taloudellisesti heikossa asemassa oleva kotkalainen tai kotkalainen pitkäaikaistyötön loistaa poissaolollaan tässä strategiassa. Ja itse koen, että sitä turvallisuutta lisäisi juuri se, että aivan joka ikinen kotkalainen otetaan huomioon. Työttömät mainitsin, niin ihan ensiarvoisen tärkeää Kotkan tulevaisuuden kannalta on, ja koko Suomenkin tulevaisuuden kannalta, että meillä on osaavaa työvoimaa
tulevaisuudessakin. Ja mikään ei ole silloin tärkeämpää kuin kasvatus ja koulutus. Ja toivonkin, että kun siellä sanotaan, että takaamme laadukkaan oppimispolun jokaiselle kotkalaiselle lapselle, niin tämä todella tarkoittaa sitä, että niin opetus- oppimisympäristöt, lapsille tarjottava tuki kuin yhteistyö eri kouluasteiden ja vastuutahojen välillä on laadukasta. Mutta tätä tavoitetta ei saavuteta vain kauniilla sanoilla ja suurella tahdolla, vaan kyllä siihen pitää tehdä myös taloudellisia satsauksia tulevissa talousarviokokouksissa. Itse olen täällä sanonut vähän puheenjohtajaa lainaten, että talousarviokokous on tärkein kokous, mikä valtuustolla on. Kaupunginjohtaja taannoin sanoi, että ehkä kaupunkistrategia kuitenkin olisi tärkeämpi. Itse olen sitä mieltä, että talousarvio on edelleen tärkeämpi, koska strategian yhdelläkään tavoitteella ei ole mitään merkitystä, jos ei sinne talousarviossa osoiteta resursseja. Ja lapsiperheistä puheen ollen ja lapsista, niin Vasemmistoliitto esittää yhtä pientä lisäystä strategialuonnoksen sivulle 9 kohtaan 1.2. Siinä lisäyksen kanssa lause kuuluisi: arvostamme lapsiperheitä, varmistamme lapsiperheille tuottamiemme palvelujen laadun, turvallisuuden ja monipuolisuuden. Olemme siis lisäämässä sinne tuon sanan laadun. Tämä siksi perusteena, että koemme, että monipuolisuus toteutuu jo niissä kuntalain määräämässä 409 tehtävässä. Turvallisuus tulee jo oikeastaan perustuslaista, ei kai yksikään palvelu Suomessa voi olla turvaton lapsiperheille. Sinänsä, jos monipuolisuuden ja turvallisuuden lukee vähän lempeämmin silmälasein, niin silloin ymmärtää, että se tarkoittaa satsauksia näihin asioihin. Mutta haluamme lisätä sen laadun, jotta oikeasti se lapsiperheiden arvostus tulisi esiin palveluissamme. Lopuksi toivon totisesti, että nämä kaupunkistrategiaan kirjatut toimenpiteet niiltäkin osin, kun ne toistavat jo lakisääteisiä velvoitteita, ovat kuitenkin painopisteitä, joihin kaupunki pyrkii panostamaan lakisääteistä tehtävänsä enemmän. Vain siten voimme oikeasti erottua kunta- ja kaupunkikentässä eduksemme ja taata, että Kotka on tulevaisuudessakin elinvoimainen kaupunki. Kiitos. Kiitoksia. Sitten vihreät. Tommi Iivonen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut asianosaiset. Olen oikeasti valtavan onnellinen ja ylpeä tästä meidän kaupunkistrategiastamme. Kiitos Toni, kiitos Esa, kiitos kaikki valmistelleet virkahenkilöt, valtuutetut ja kuntalaiset. Kiitos kaikille niille ihmisille, jotka tätä timanttia ovat matkan varrella olleet hiomassa. Niin ja kiitos Nuva, kun silloin 8 vuotta sitten rohkeasti runnoitte rakkaudenkin tähän mukaan. Tämä kaupunkistrategia on kuitenkin se meidän pyhä kirja. Se merikartta, joka näyttää tämän satamakaupungin suunnan ja tavoitteet, joita kohti tätä puistopääkaupunkia yhdessä soudetaan vuoteen 2035. Kun tällä matkalla tärkeimpinä arvoina on rakkaus, reiluus ja rohkeus, niin uskon vahvasti, että suunta on oikea. Kukaan tämän salin valtuutetuista ei toki voi olla varma olevansa mukana vaalien jälkeen, siitä päättää äänestäjät, mutta lopulta talousarviokokous on se hetki, jossa tänäänkin annetut lupaukset punnitaan. Tässä kaupunkistrategiassa on paljon hyviä tavoitteita. Panostetaan edelleen upeisiin puistoihin, kauniiseen ja monimuotoiseen lähiluontoon, mutta tunnistetaan myös vähän varjoon jääneet potentiaalit. Meillä on merellisyyden lisäksi muitakin upeita helmiä, kuten Kymijoki, Alvar Aallon Sunila, Kyminlinna ja oikeastaan koko meritaistelun historia.
Koulutukseen kannattaa satsata aina ja nimenomaan elinikäiseen oppimiseen vauvasta vaariin. Ja meidän kannattaa myös satsata kansainvälisyyteen, kansainvälisenä satamakaupunkina. Me tarvitaan tänne töitä ja uusia yrityksiä, ja niissä nimenomaan kannattaa panostaa puhtaaseen siirtymään, koska se tulee väistämättä olemaan tulevaisuuden suunta. Tässä strategiassa on monta kunnianhimoista, mutta taistelun arvoista tavoitetta. Kaikkein ylpein olen tässä strategiassa kuitenkin siitä, että siinä on nostettu tärkeimmäksi ihminen. Jokin aika sitten kysyin tekoälyltä, että mitä ihmiset eniten toisiltaan tarvitsevat, ja vastaus kuului rakkautta, ymmärtämystä ja tukea. Ja kun sitten kysyin, että miten ne osoitetaan, niin vastaus oli kuuntelemalla, olemalla läsnä ja auttamalla tarvittaessa. Tähän meidän jokaisen luonnolliseen tarpeeseen kaikkein parhaiten toimii meidän kaupunkistrategiamme ensimmäinen tavoite ja sen ensimmäinen kohta, eli 1.1. Luomme yhteisöllisyyttä ja turvallisuutta. Kukaan meistä ei pärjää yksin, ja jo useana vuonna meidän kaupungin hyvinvointikertomuksen 3 tärkeimmän huolenaineen kärjessä on kiikkunut yksinäisyys. Ja se varmasti on osaltaan vaikuttamassa myös toiseen siellä surullisesti jatkuvasti nousemaan ongelmaan, eli päihteiden käyttö. Ja kun eniten yksinäisyydestä kärsii nuoret naiset, niin väistämättä se vaikuttaa myös syntyvyyteen ja siis meidän väestökehitykseemme. Yksinäisyys vahingoittaa meitä monella tavalla ja tasolla. Tässä ajassa, jossa insinöörien ja psykologien mahdollisimman koukuttavaksi rakentama some, peli ja virtuaalimaailma vetää meitä yhä enemmän eroon toisistamme, on meidän satsattava aitoon yhteisöllisyyteen ja kohtaamisiin. Me ihmiset on selvitty tällä pallolla muodostamalla yhteisöjä, ja tämä maa on nostettu ennenkin jaloilleen yhteistyöllä. Meidän kannattaakin tukea kaikkia seuroja, yhdistyksiä ja erilaisia toimijoita tuottamaan mahdollisimman paljon erilaisia matalan kynnyksen tapahtumia ja kohtaamisia. Se on kaupungille kustannustehokasta, koska pienellä panostuksella saa paljon ilmaisia talkootunteja, ja yhdessä tekeminen on sitä yhteisöllisyyttä parhaimmillaan. Meidän voimamme ja turvamme tässä meidän heimossamme, meissä ihmisissä. Tehdään tästä maailman paras yhteisö rakkaudella, reilusti ja rohkeasti. Tämä kaupunkistrategia on helppo allekirjoittaa, röyhistää ylpeästi rintaa ja sanoa, mie Sydänkotka. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten KD Mikko Almgren. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja tätä valtuuston kokousta seuraavat ystävät sekä myös toki kaikki viranhaltijat, jotka olette nähneet suuren vaivan tämän strategian luomisessa. Eli valtuusto ja myös nuorisovaltuusto osallistettiin tähän mielestämme hyvin ja ensimmäistä kertaa yhdessä tekoälyn kanssa. Kotkan kaupunki sai merittiä jo edellisestä strategiasta ja tämä uusi on kyllä vielä parempi. Uudistetussa strategiassa korostuvat painopisteet hyvinvoiva, osaava ja yrittävä Kotka. Jatkossa onkin huolehdittava, että kaupungin tulevat talousarviot ja suunnitelmat toteuttavat strategiaa. Kuten todettu, kaupunkistrategia ohjaa kaupungin vastuualueiden ja toimintayksiköiden sekä konserniyhtiöiden ja niiden työntekijöiden tekemistä yhteisten tavoitteiden saavuttamiseksi. Kaupunkilaisten hyvinvointi ja täälläkin paljon esille tuotu turvallisuus tulee säilyttää
ensisijaisina tavoitteina. Toimiva ja turvallinen arki jokaiselle, vetovoima ja viihtyisä elinympäristö sekä kasvatus ja koulutus takaavat hyvän elinvoiman ja tulevaisuuden. Yritysten kasvu ja sijoittuminen Kotkaan sekä Kymenlaaksoon on, sanon kaikesta viimeaikaisesta Jobin postista Kotkan kohdalla, siitä huolimatta, että juuri tämä on ensisijaista yritysten kasvu ja sijoittuminen Kotkaan, eli ne veromarkat ja rahat, mitä ne toisivat tänne tullessaan. Siellä oli taas eräs tuttu pohjalainen kaupunki ihan ensimmäisellä sijalla ja tuttu Kotka siellä aivan viimeisellä sijalla näissä yritysbarometreissä, joka oli ikävää nähtävää. Kotkan uusi visio ja tavoitetila puistopääkaupunki Kotka, hyvinvoiva ja kansainvälinen satama- ja kulttuurikaupunki on nykytilanteeseen mietitty ja sopiva. Mielestämme olisi voinut olla jopa, että Pohjolan puistopääkaupunki Kotka. Se oltaisiin vähän nostettu vielä kunnianhimoa, mutta hyvä näinkin. Uudistetun kaupunkistrategian myötä Kotkan brändi-ilme uudistuu ja se tuodaan myöhemmin kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Hyvä näin ja tältä odotamme paljon. Saadaan kunnolla sitten valmista. Mielestämme uusi strategia tulee jalkauttaa kuntalaisille fyysisin katukuvassa näkyvin ilmoituksin sekä vahvasti sosiaalisessa mediassa. Kuntalaisia on osallistettava tähän myös muutamalla kaikille kotkalaisille avoimilla tilaisuuksilla. Yksi tällainen voisi olla musiikin kerran vaikkapa uudella tapahtuma-areenalla. Ohjelmassa luvataan strategian toteutumisen seuranta säännöllisesti kaupunginhallitukselle ja valtuustolle osavuosikatsausten ja tilinpäätösten yhteydessä. Päätän puheenvuoroni hyvällä strategiasta poimitulla lauseella. Toimintaympäristön muutoksia ja niistä johtuvia strategian muutostarpeita seurataan tiiviisti ja samalla pidetään yllä valmiutta tehdä mahdollisesti tarvittavia muutoksia strategiaan ja strategiseen johtamiseen. Kotkan kaupunkistrategia 2035 on hyvin laadittu ja kristillisdemokraattien valtuustoryhmä on valmis hyväksymään sen. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten keskustapuolueen Riitta Klemola, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat siellä netin ääressä ehkä. Kotkan kaupunkistrategia on epäilemättä taitavasti tehty, avoimesti ja osallistavasti ulkopuolisen konsultin organisoimana hyvällä palkkiolla. En luettele, mitä siellä on. Kaikki ollaan luettu sen läpi ja kiinnitän huomiota muutamiin kohtiin, mitkä niin kuin herätti ajatuksia eniten. Visiossa ensimmäinen painotus, puistopääkaupunki Kotka, erottaa meidät muista kaupungeista, niin kuin monet ovat maininneet tässä. Puistot on pidettävä kunnossa ja niiden brändäämistä veroeuroiksi tulee jatkaa. Kotkan mainostaminen taas merikaupunkina jatkuu lähinnä logossa ja tietenkin matkailussa. Hyvinvoiva Kotka vaatii korkeampaa työllisyysastetta, pahoinvointia tuovien ongelmien ennaltaehkäisyä ja yhteistyötä hyvinvointialueen kanssa sekä varautumista kriisitilanteiden varalle. Kansainvälinen on Kotka ollut aina sataman myötä. Tulevaisuudessakin tarvitsemme kansainvälisiä yrityksiä ja ulkomaisia asiantuntijoita ja työntekijöitä tukemaan väestön kasvua ja tuomaan uusia ideoita.
XAMP on tärkeässä roolissa, kuten kursori tietenkin. Kulttuurikaupunki Kotkalle on viimeisten vuosien aikana luotu vahva lisäpohja 10 miljoonilla euroilla ja mielenkiinto tietysti tässä kohdistuu niihin Satama-areenan vuotuisiin tukiin, mitä ne sitten olisi vuonna 2030 ja 2035. Nyt sen 1,7 miljoonaa vuodessa tuntuu liialta. No miten arvoja, rakkaus, reiluus, rohkeus sitten eletään käytännössä ja päätöksenteossa? Esimerkkinä viime kaudelta tästä epäreilusta toiminnasta oli yksityistierahojen nollaaminen ensin, mutta onneksi se korjattiin. Ja rohkeus tarkoittanee tai tuo mieleen tällaisia, tai toivottavasti vain kohtuuriskin omaavia investointeja. Uudistutaan, mutta jalat maassa. Strategisten tavoitteiden 1.1 kohdassa halutaan panostaa yhteisöllisyyteen ja ehkäistä eriarvoistumista koko kaupungin alueella. Lähikoulut ja niin sanotut kyläkoulujen olemassaolo yhteisöllisyyden ja koko kylähengen luojana, esimerkiksi Tavastilassa, on tästä hyvä esimerkki. Tähän tavoitteeseen kehittää kaupunkia eri puolella, niin sisältynee Karhulan uudet rakentamis- ja infraprojektit, Karhuvuori, Länsi-Kotka ja kaksoislinnoituksen suunnittelu ja Sunilakki. Koulutustavoitteessa halutaan vastata työelämän tarpeisiin ottamalla huomioon uudet teollisuusinvestoinnit. Ja kaksikielisen suomi-englanti-opetuksen järjestäminen voi tuoda koko perheen työntekijän mukana Kotkaan. Nykyisen hallituksen tekemät aikuiskoulutuksen säästöt taas vaikeuttavat strategian toteutuksen tätä, tai siis ihmisten uranvaihtoa ja elinikäistä oppimista, mikä on mainittu meidänkin strategiassa. Kohdan 4.2 sataman kilpailukyvyn turvaamiseen tarvittaisiin myös tätä hallituksen ymmärrystä väylämaksujen osalta. Vahva edunvalvonta tietenkin tarvitaan jatkossakin, vaikka tässä asiassa on nyt petytty. Epävarma maailmantilanne on erityisesti huomioitu poikkileikkaavien teemojen kohdassa kokonaisturvallisuus ja varautuminen. Kun kaupunki ennakoi ja varautuu häiriötilanteisiin, kyberuhkiin ja parantaa valmiutta poikkeustilanteisiin, niin voimme kaikki nukkua yömme hyvin. Ja strategia on tietysti pelkkiä kauniita ajatuksia, jos toimeenpanevat ohjelmat ja henkilöstö eivät ole ajan tasalla ja tavoitteiden toteutumista seuraavat mittarit tiedossa ja käytössä. Mutta näihinhän palataan sitten huhtikuussa. Niin edellä mainituilla evästyksillä keskustan valtuustoryhmä hyväksyy strategia 2035 luonnoksen. Kiitos. Kiitoksia. Ja ennen kuin annan valtuutetulle puheenvuoron, niin annan nuorisovaltuuston edustajalle Tiia Räihälle puheenvuoron. Ole hyvä. Onko tämä, noniin, nyt se lähti päälle. Hei, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat siellä ruudun toisella puolella. Aluksi haluamme kiittää nuorisovaltuuston puolesta teitä valtuuston valtuutettuja ja muita, jotka on kutsunut meidät sinne yhteiseen työpajaan, missä me tätä
Kaupunkistrategiaa silloin työstettiin marraskuussa. Toivomme, että tästä tulee vakiintunut toimintatapa. Nuorisovaltuusto on kokonaisuudessaan tyytyväinen tähän luonnokseen. Nuorisovaltuuston työpajassa esiin nostamat asiat näkyy strategiassa auki kirjoitettuna. Näihin lukeutuivat muun muassa liikunnan ja urheilun roolin kasvattaminen, harrastamisen kynnyksen pitäminen matalana, yritysten ja koulutuksen yhteistyön lisääminen, TKI-toiminnan lisääminen, vapaa-ajan vietto ja harrastusmahdollisuuksien tukeminen junioritoiminnassa. Nuorisovaltuuston näkemyksen mukaan nämä ovat niitä asioita, jotka ehkäisevät nuorten syrjäytymistä ja rikollisuutta sekä luovat edellytyksiä nuorten jäämiseen seudulle jo opintojen jälkeen. Toki, kuten aiemmin kävi jo ilmi tässä, niin näiden toteuttamisesta ja jalkauttamisesta vastaa sitten valtuusto talousarviokokouksessaan. Kohdassa 1.3 tässä luonnoksessa lukee seuraavasti. Tuemme nuorten hyvinvointia kehittämällä vapaa-ajan vietto- ja harrastusmahdollisuuksia, rakennamme tapoja kehittää palveluita yhdessä muiden nuorten kanssa sekä lisäämme yhteistyötä muiden hyvinvointia edistävien tahojen kanssa nuorten hyvinvoinnin edistämiseksi ja syrjäytymisen ehkäisemiseksi. Esityslistaan oli myös lisätty luonnos tästä mittaristosta. Vaikka nuorisovaltuustolla ei varsinaista esitysoikeutta ole, niin esitän, että tähän mittaristoon, kun myöhemmin sitä hyväksytään täällä kokouksessa, niin lisättäisiin nuorille tarkoitetun projektirahan hakemisen ja myöntämisen mittari. Projektiraha on ehkä osalle teistä tuttu, osalle teistä tuntematon avustus, jonka tarkoituksena on se, että nuoret ideoivat ja voivat toteuttaa oman näköistä toimintaa, johon he voivat saada nuorisotoimelta avustusta 100–500 euron edestä. Tämä on mielestämme erittäin liian vähän tunnettu avustus ja äärimmäisen tärkeä osa tämän strategialuonnoksessa mainitun nuorten hyvinvoinnin tukemista. Näemme, että tämän lisääminen mittariksi olisi tärkeää, sillä se tekee siitä palvelusta tunnettavamman ja sen lisäksi lisää edellä mainittua nuorten pystyvyyden kokemusta ja hyvinvointia ja täten myös ehkä ehkäisee sitä syrjäytymistä. Kiitoksia. Kiitoksia ja sitten käydään valtuutettujen puheenvuoroihin. Sami Virtanen, ole hyvä. Arvoisa herra puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, omasta puolesta kiitos kaikille, ketkä on tähän prosessiin osallistunut. Mun mielestä meidän kaupungissa tehdään laadukasta strategiatyötä ja ennen kaikkea olemme oppineet ja opetelleet semmoisen toimintatavan, jossa vahvasti osallistamme niin päättäjiä, sidosryhmiä, kuntalaisia ja tällä kierroksella jopa osallistimme meidän naapurikuntien edustajia, koska heitä oli kutsuttu meidän strategiatyöpajoihin. Tämä nyt hyväksyttävänä oleva strategia, niin esitän sitten semmoisen arvion, että se antaa erittäin hyvän pohjan uudelle valtuustolle lähteä jatkamaan sitä työtä, mitä me tämän valtuuston kanssa ollaan tehty tämän meidän rakkaan kotikaupunkimme ja kotiseutumme, seutukunnan tulevaisuuden eteen ja etsiessämme ratkaisuja, joilla saamme vastattua siihen vuosikymmeniä jatkuneeseen pitkään rakennemuutokseen. Teen tähän semmoisen lisäysehdotuksen, joka ehkä olisi hyvä ollut olla jo pohjaehdotuksessa. Ehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto valtuuttaa kehitysjohtajan tekemään tarvittaessa teknisiä korjauksia liitteenä olevaan kaupunkistrategia-asiakirjaan. Ja seuraava puheenvuoro, Niina Brask, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Nyt meillä on strategialuonnos päätettävänä, joka on siis mielestäni uudistettu hyvinkin raikkaaksi ja tähän päivään sopivaksi. Erityisen mielessäni olin arvoista, jotka säilyivät entisellään. Pikkusen muistelen mennyttä ja muistan, kun strategiaan tuli rakkaus, rohkeus ja reiluus. Sen omaksumiseen kyllä kului muutama tovi,
Muistelen aikaa, jolloin olin kaupunginhallituksen puheenjohtajana ja tuolloin opeteltiin kovin käyttämään arvoja puheissa. Olin välillä rakas puheenjohtaja ja katson tuonne perussuomalaisiin. Ja monessa päätöskohdassa arvoja koeteltiin ikään kuin vähän kepillä jäätä koetellen. Kaikkea vähän mutusteltiin ja kokeiltiin ja kevennettiin. Voisi melkein sanoa, että heittämällä sisään tai vitsillä sisään, että tämä lähti hyvin köykäisestä liikenteeseen, mutta iski kyllä koko organisaation ihan täydellä satasella sisään. Minusta on erittäin hyvä juttu, että viranhaltijat on ottaneet nämä arvot erittäin merkityksellisesti omissa puheissaan aina esiin. Eli tarkoittaa minun mielestä sitä, että joukkoja johdetaan edestä ja esimerkillä. Näin tämä strategia on levinnyt meidän organisaatioon, meidän kuntalaisiin, meidän valtuutettuihin ja kaikkiin sidosryhmiin. Meidän tiedä ketään, joka ei tietäisi, mitkä on Kotkan arvot. Ja käytän Kotkan strategiatyötä useimmiten esimerkkinä onnistuneesta strategiatyöstä, ja tämä jatko on myös sitä. Muutama nosto, en hirveästi rupea kertaamaan, mutta tässä Tiia Räihäkin otti esiin tämän erittäin vaativan ja läheisesti kuntalaisia koskevan asian hyvinvointia ja turvallisuutta. Ja siellä erityisesti tämä kohta, jossa kehitämme vapaa-ajan vietto- ja harrastusmahdollisuuksia, en toista sitä kokonaan, Tiia sen äsken luki. Mutta nostan sen esiin, että Kotka ja Kymenlaakso on erityistä aluetta, johon lapset ja nuoret tarvitsevat nyt erityisiä panostuksia palveluihin, koulutukseen ja hyvinvointiin. Kotka voi näyttää tulevaisuudessa mallia, esimerkkiä siihen, miten me suhtaudumme asioihin, miten asioita tehdään eikä meinata. Olen myös samaa mieltä, että tästä ehkä vielä puuttuu rohkeus. Ja nostan nyt yhden tämän päivän uutisen, joka voisi olla tätä yhteisöllisyyttä ja yhteistyötä kuvaava. Tänään on Etelä-Savon hyvinvointialue eli Eloisa tehnyt päätöksen maksuttomista synnytyksistä. Mun mielestä se on erittäin kova avaus ja erityisesti Kymenlaaksossa tämän tyyppisille avauksille olisi tarvetta, koska me kilpaillaan tällä hetkellä synnyttäjistä. Jos me meinataan pysyä tämmöisenä kaupunkina, että me tarjotaan tämän tyyppisiä tavoitteita, niin meidän on syytä tähän keskittyä tähän strategiseen tavoitteeseen. Toinen asia, minkä nostan, on rakennetaan yhteistyöllä vetovoimaista ja viihtyisää elinympäristöä. Kun visiossa on tämä puistopääkaupunki, Kotka on mainittu, niin pidän jopa tätä asiaa pikkusen uhattuna. Olen huolestuneena katsonut tätä meidän puistopääkaupungin kehitystä. Laaksosen Heikki on aikoinaan tehnyt tästä puistopääkaupungin. Ja useamman erityismaininnan ja palkinnon tästä 3 minuuttia. napannut. Niin sanoisin, että meidän on pystyttävä pitämään huolta tästä puistopääkaupungista ja satsattava siihen erityisen paljon. Mutta kannatan Sami Virtasen tekemää esitystä. Pyydän huomauttaa nämä valtuutettujen puheenvuorot 3 minuuttia. Jouko Rauhala, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, kiitos hyvin johdetusta ja opettavaisestakin strategiaprosessista ja sen laadukkaasta lopputuloksesta. Mä oletan, että kaikkien tähän strategiaan sisällytettyjen strategisten tavoitteiden ja painopisteiden tavoittelussa tähdätään laadukkaaseen lopputulokseen. Tämän vuoksi en kannata vasemmistoliiton esittämää lisäystä kautta korostusta yksittäisen, vaikkakin sinänsä tärkeän strategisen tavoitteen painotuksesta. Ja myös minä kannatan valtuutettu Virtasen esitystä näistä teknisistä korjauksista. Kiitos. Noora Järvikangas, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut. Niin kuin Jouko tuossa sanoi, niin mä pidän myös lähtökohtana kaikille meidän kaupungin palvelutuottamiselle, että kyllä meidän pyrkimys tulee olla tuottaa kaikki kuntalaisten palvelut laadukkaasti. Ja mä en ainakaan osaa nimetä yhtäkään palvelua, joka ei tulisi lähtökohtaisesti tuottaa laadukkaasti.
Ja kun se on se lähtökohta, niin sitten tietysti sen palveluntuottajan tulee seurata sitä, että kuinka laadukasta se palvelu sitten on ja miten sitä laatua voisi niillä olemassa olevilla resursseilla kehittää. Mä haluan itse henkilökohtaisesti, että Kotkassa erityisesti lapsiperheiden ja nuorten palvelut on laadukkaita, että meidän liikuntapalvelut ja meidän urheilupaikat on laadukkaita, mutta pyrkimys tuottaa nämä laadukkaat palvelut kaikille kuntalaisille, niin se on mun mielestä kyllä koko kaupunkistrategian läpileikkaava tavoite ja sanotaan, että oletusarvo. Ja mun mielestä tämä on tosi laadukas asiakirja, siinä on hyvät painopisteet ja näen, että mulla on myös syytä kiittää kaikkia tämän asiakirjan valmistelijoita ja virkamiehiä. Vasemmistoliitto, kun ehdotti ryhmäpuheenvuorossaan oman muutosesityksen siitä sanalisäyksestä, niin minä esitän toisen muutosesityksen, että sivulle 7 painopisteeseen hyvinvoiva Kotka, strateginen tavoite 1, varmistamme toimivan ja turvallisen arjen kaiken ikäisille, lisätään sana laadukkaan, eli varmistamme toimivan, turvallisen ja laadukkaan arjen kaiken ikäisille, ja toimitan tämän muutosesityksen kirjallisena nyt. Kiitos. Olli Kekkonen, ole hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Kaupunkistrategiassa linjataan, että kehitämme viihtyisiä asuinympäristöjä. Tämä on hienoa, mutta herää kysymys, kehitämmekö myös niitä ympäristöjä, jotka eivät ole viihtyisiä. Karhuvuori on yksi Kotkan keskustoista, mutta tilastot kertovat karua kieltään. Siellä on eniten toimeentulotuen saajia suhteessa asukaslukuun koko Suomessa ja siellä on myöskin maan alhaisin äänestysprosentti. Tämä ei tapahdu tyhjästä, vaan se kertoo siitä, että alueella ei voida hyvin. Samalla kun Kotkansaarella kehitetään puistopalkintoja voittavia viheralueita, Karhuvuoren torin vierestä löytyy puisto, jossa on satoja rottia. Onko tämä nyt sitä luonnon monimuotoisuuden tukemista? On aiheellista kysyä, että miksi eri asuinalueiden kehittäminen ei ole strategiassa vahvemmin esillä. Onko meillä varaa antaa joidenkin alueiden rapistua samalla kun toisia nostetaan esiin matkailuvaltiksi? Jos aiomme aidosti sitoutua kehittämään Kotkaa kaikille sen asukkaille, se tarkoittaa myös, että panostamme niihin alueisiin, joissa ongelmat ovat suurimmat. Siksi toivon, että kaupungin päätöksenteossa muistamme tämän ja huolehdimme siitä, että Karhuvuoressa ja muilla haasteellisilla alueilla asumisen olosuhteet paranevat yhtä määrätietoisesti kuin Kotkan matkailukohteessa. Ja lopuksi vielä kannatan tätä Virtasen tekemää esitystä, koska se on tuommoinen teknisluontoinen ja ihan selvää, että se täytyy sallia. Kiitos. Johan Pardi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mulla olisi 3 pointtia, eli pientä nostoa tässä. Eli meidän tulisi varmistaa se, että kaikki kaupungin tarjoamat palvelut ovat paitsi muuta, niin tietenkin laadukkaita. Se tulisi olla tavoitteena kaikessa palvelutoiminnassa ja kannatankin Noora Järvikankaan tekemää ehdotusta. Kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa, se on erittäin hyvä asia ja myöskin paitsi se, että se luo elinvoimaa, niin se luo myös sivistystä ja siksi se on erittäin tärkeää, että tämä on näinkin korkealla tässä listassa 3. pointtina. Ja sitten lisäksi haluaisin tehdä pienen noston koskien tätä yritysten kasvua ja sijoittumista. Kiitän tästä hyvästä yhteistyöstä tämän strategian laatimisessa ja siitä, että monipuolisesti on kuultu eri kaupungin toimijoita, muun muassa yrittäjiä ja muistutuksena siitä, että tämän kaiken kaupungin palvelun muodostaa yritykset ja niiden kasvu ja sijoittuminen tänne alueelle. Se on kertakaikkisen meidän talouden selkäranka. Ja nyt EK:n barometrikin näyttää sitä, että
Kotka tarvitsee vetovoimaa, tämän alueen vetovoimaisuus olisi nähtävä paitsi meidän itsemme, niin myös tämän alueen ulkopuolella, ja siksi alueen vetovoimaisuutta ja yritysmyönteisyyttä olisi edelleen varmistettava, että ääni kuuluu ja näkyy. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kuten täällä on jo aikaisemmin sanottu, niin strategia on paperi, joka määrittää suuntaviivat tulevaan. Se on selkänoja tuleviin päätöksiin joka tilanteessa. Se on päätös valinnoista, joihin sitoudumme myös taloudellisesti tiukkoinakin aikoina. Myrskyisessä kurssissakin on pidettävä päämäärä tiukasti kiikarissa. Ja aikaisempiin strategioihin nähden tämä laajuus on ylätasoisempi kuin koskaan, joten hiukan on oltava Sipakoffin kanssa eri mieltä. Tässä strategiassa on edelleen myös hyvin tulkinnanvaraisia, tyhjyyttäkin kumisevia lauseita. Yksityiskohtaisempaa otetta olisi monessa kohdassa toivonut, ja sen olisi voinut myös tehdä ilman, että paperista olisi tullut liikaa niin sanottu toiveiden tynnyri. Jos strategia on jonkinlainen kartta, johon me tartutaan myrskyisessä säässä, niin on tietenkin parempi, että meillä on käsissä merikortti eikä karttapallo. Mutta kokonaisuudessaan on sanottava, että tämä strategia on toimiva ja ansaitsee kiitokset. Ja valmistelun näkökulmasta kiitokset siitä, että viranhaltijat on ottanut huomioon eri ryhmien esitykset, niin sen takia tässä kokouksessa ei aivan hirveästi tarvitse lähteä äänestelemään asioista. Ja muutama tärkeä asia, jotka meille oli tässä luonnokseen nähden tärkeitä, niin nuorten syrjäytymisen ehkäisyn saaminen mukaan on mun mielestä hyvin olennainen asia. Me ollaan tunnistettu nuorten syrjäytyminen ongelmaksi jo turvallisuusohjelmassa, ja tämä nivoutuu suoraan kaupungin työllisyyteen, lieveilmiöihin, niiden ennaltaehkäisyyn ja yleiseen hyvinvointiin. Opetuksen laadullinen näkökulma, kuten myöskin nämä perhepalvelut. Meillä on Kotkalla edelleenkin paljon tekemistä. Säästölistoja, kun tänne on viimeisen 10 vuoden aikana tullut, niin kyllä siellä on aina jonkinnäköistä pientä niukkuutta jaettu, ja nimenomaan opetus on ottanut osansa. Kysymys on elinvoiman, asukkaiden houkuttelemisen ja hyvinvoinnin osalta kohtalon kysymyksestä. Meillä on Kotkassa edelleen oppilas saa valtakunnallista keskiarvoa vähemmän opetusta peruskoulun aikana. Opetuksen ja varhaiskasvatuksen henkilöresursseissakin suunnan on käännyttävä mun mielestä parempaan. Vielä tähän loppuun muutama sana mittareista, ja tämä liittyy ja nivoutuu myös tähän laatuun. Mun mielestä opetuksen ja varhaiskasvatuksen laadulliseksi mittariksi tulisi tuoda, kun näistä päätetään, niin myös nämä vuosiviikkotunnit ja henkilöstöresurssit suhteessa valtakunnalliseen keskiarvoon, ja myös muita laatuun mittaavia mittareita on saatava mukaan. Mun mielestä mittariksi ei riitä, mikä on peruskoulutettujen määrä, joka puhtaasti on tällainen niin kuin ulkoinen tunnus. Ja lopuksi komppaan vielä Tiian puhetta. Nuorisotoimen projektiraha on aika tuntematon. Itsellekin tuli hiukan yllätyksenä, että tällainen on edelleen käytössä. Se on nuori aktivoiva ja selvästi alikäytetty väline, ja jos me saadaan se mittariksi, niin se nostaa sen enemmän esille, ja ehkä me aletaan myöskin sitten enemmän laittaa paukkuja siihen, että tämä väline tunnetaan. Kiitos. Leena Kreinari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät läsnäolijat. Tämä strategiapaperi on upea, huolellisesti ja monipuolisesti valmisteltu kokonaisuus, jossa ei ole edes kirjoitusvirheitä. Kiitos kaikille osallistuneille ja erityisesti Toni Vanhalalle prosessin organisoinnista ja eri yhteisöjen mukaan ottamisesta. Vielä mietiskelin tuossa, että eiköhän tämä prosessi olisi onnistunut ilman maksullista konsulttifirmaakin. Kyllähän me jo osataan tämä homma. Toisessa strategisessa tavoitteessa, eli rakennamme yhteistyöllä vetovoimaista ja viihtyisää elinympäristöä, kestävän kaupunkikehityksen yksi tärkeä edellytys on toimiva joukkoliikenne. Sitä on nyt paljon kehitetty ja muutoksia on tehty, erittäin hyviä muutoksia, mutta myös joitain ongelmallisia.
Oleellisinta olisi selkeämpi muutosten jalkauttaminen ei-diginatiiveille. Ymmärrän, että etanapostin mukana tuleva linja-autoaikataulu on menneisyyttä, mutta kyllä muutoksista pitää saada tieto sellaisillekin, jotka eivät elä virtuaalimaailmassa. Vakiintunut, edullinen ja hyvin tiedotettu joukkoliikenne lisää käyttäjämäärää. Antti kehui tässä visuaalisuutta ja olen samaa mieltä. Tämä on tyylikäs esitys. Yksi pieni korjausehdotus. Slaidien alalaidan matalammassa Kotkakuvassa purjevene seilaa Kotkasta poispäin. Voisiko sen suunnan muuttaa niin, että tuuli puhaltaisi sitä Kotkaan päin? Kokonaisuus on hieno tavoitteineen ja ehkä vielä vähän hiomista kaipaavinen mittareineen. Kumpa nämä tavoitteet muistettaisiin vielä talousarviokokouksessa, jossa ainoat kotkalaisten arkeen vaikuttavat käytännön päätökset kuitenkin tehdään. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Karina Jäntti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Strategian laatiminen jaetaan karkeasti 4 vaiheeseen, eli toiminta-ajatuksen varmistamiseen, vision määrittelyyn, strategisten tavoitteiden valitsemiseen sekä näitä tavoitteita vastaavien toimenpiteiden määrittelyyn. Meidän kaupungin strategiaa toteutetaan muun muassa eri toimenpide- ja suunnitelmaohjelmilla. Onkin tärkeää huomioida, että näissä toimenpideohjelmissa on tarkkaan määritelty, millä keinoin nämä tavoitteet saavutetaan, jotta strategia on toimiva. Mittarien ja tavoitteiden tulee myös kohdata. Kiitos. Ja kiitos. Sitten Michael Pounds, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensi töiksi haluan yhtyä valtuutettu Kekkosen puheeseen, että pidetään niistä kaikista paikoista huolta, että itse tietysti käyn töissä Karhuvuoressa ja vietän paljon aikaa siellä, niin sanotaan, että jos jatkan saman työnantajan kanssa ja uusi halli joskus tulee, niin toivottavasti sekin edelleen on Karhuvuoressa, että sen poisvieminen sieltä, niin sitten vaikea nähdä, mitä Karhuvuoressa sitten on enää koulun lisäksi. Mutta tähän itse strategiaan haluan 2 nostoa ottaa, eli kohta 1.3, jossa on tuemme nuorten hyvinvointia sekä 1.5 edistämme liikunnallista elämäntapaa. Niin toivon, että tämä takaa sen, että pidämme maksuttomina nämä harjoitusvuorot meidän näille seuroille, jotka järjestää sitä liikunnallista mahdollisuuksia lapsille, koska kun ne pysyy maksuttomina, se auttaa sitä, että voidaan pitää myös maksut suht maltillisina ja takaa sen, että on tosi helppo liittyä näihin seuroihin ja lähteä harrastamaan tai jopa harrastaa useampaa lajia. Ja sitten viimeinen nosto on tämä kohta 3.2, jossa kehitämme oppimisympäristöä. Siellä viimeinen lause, kehitämme vuorovaikutusta ja erilaisia älykästä teknologiaa hyödyntäviä oppimismenetelmiä. Niin huomioidaan siinä, että se vuorovaikutus tulee ensimmäisenä. Ja taataan se, että meidän varsinkin opettajilla on aikaa ottaa vuorovaikutusta ja aikaa ottaa niitä lapsia vastaan, koska nyt taitaa tulla vähän liian kiire ja jokaista lasta ei kerätä kohtaamaan joka päivä, mikä on tosi sääli. Niin taataan se, että opettajilla varsinkin on aikaa ottaa se lapsi vastaan, keskustella se 50 minuuttia saattaa jopa riittää ja olla iso vaikutus sen lapsen tulevaisuuteen. Kiitos. Sitten Pekka Posti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ensimmäiseksi koppi tuohon Michael Pouncin ajatukseen. Tarpeeksi aikaa, juuri sitä tarvitaan kouluissa. Mitä tulee tähän strategiaan, niin aivan loistava teos. Hienosti tehty. Kiitokset kaikille, jotka olette olleet mukana. Ja kuinka ollakaan ensimmäinen tai toinen rivi, niin siellä löytyi sana satamakaupunki. Todennäköisesti ne, jotka on kipuillut tämän sanan kanssa, onko se merikaupunki vai satamakaupunki, niin tällä kertaa se on satamakaupunki. Katsotaan, miten se sitten 10 vuoden päästä on. 10 vuoden strategia on pitkä aika, vaikka nopeasti nämä vuodet meneekin. Mutta silti niin strategian jalkauttaminen 10 vuoden aikana, se on ehkä tärkein asia. Tänä päivänä, kun me lähdetään ajamaan jonne Eurooppaan tai jonne muualle, niin ennen meillä oli se kartta, mistä seurattiin, mistä se E18 tai E4 menee.
Nykyään me luotetaan navigaattoriin, se kertoo meille, mistä käännytään ja niin poispäin. Meillä pitäisi olla jonkunnäköinen navigaattori tässä, strategianavigaattori, joka kertoisi, että nyt menee pieleen. Vai onko se loppujen lopuksi näin? Meneekö se pieleen, jos me ajatellaan 10 vuoden sisällä vähän eri tavalla? Ehkä ei kuitenkaan. Kaivoin tuolta salkusta, tämä on aika ryppyinen paperi, mutta tämä on seurannut minua aika monta vuotta. Ja meillä oli Saastamoisen Markku valtuuston puheenjohtajana vuonna 2009. Markku vei koko valtuuston Helsinkiin ja meitä koulutettiin strategiasta ja visiosta. Siellä oli semmoisia huippuihmisiä, kun Mikko Kosonen oli Sitran yliasiamies, tällä hetkellä Aalto-yliopiston hallituksen puheenjohtaja. Sitten oli Pirjo Stoll, oli Sitrasta. Ja sitten kuinka ollakaan, tämä oli ehkä kaikille yllätys. Tämä oli metropoliitta isä Ambrosius. Hän koulutti meitä visiosta ja strategiasta. Ja on pakko sanoa, että Mikko Kososen koulutus oli ehkä niin kuin tärkein asia. Hän kirjoittaa tässä, että kirkas visio on huonoa johtamista. Jos me laitetaan 10 vuoden päähän se tiukka, kirkas visio, niin se on todella huonoa johtamista. Sumea visio antaa mahdollisuuden kehittää, kokeilla ja etsiä. Mikko kirjoittaa myös, että puutteita ja virheitä sallitaan. Ja sitten yksi ehkä tärkein asia, kun mä löydän sen täältä jostain, mä muistan sen, se oli täällä. Organisaatiot eivät kuole vääristä asioista, vaan vanhan toiminnan jatkuvasta kehittämättömyydestä. Eli kyllä kai nämä strategiat ja visiot, niin ne on tosi tärkeitä asioita meille. Ja vaikka me jossain matkan varrella vähän muutetaan sitä, niin se varmaan kuuluu siihen asiaan. Mutta kiitos vielä kaikille, jotka olette olleet osallistuneena tähän visiotyöhön. Kiitos. Johanna Hasu, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut virkamiehet ja muut kuulijat. Strategia on hyvin laadittu, selkeä, kokonaisuutta on mietitty lähes joka suunnasta. Mutta millaisia mielikuvia laadittu strategia saa aikaan? Strategiasta saa hienosti kuvan Kotkasta kaupunkina, jossa asukkaiden hyvinvointi ja sujuva arki ovat keskiössä. Kaupunki tarjoaa toimivat palvelut, jotka tukevat asukkaiden tarpeita ja parantavat elämänlaatua. Kaupunkimme houkuttelee uusia yrityksiä ja matkailijoita, joilla on elävä kulttuuri ja elinkeinoelämä. Asukkailla on monipuoliset mahdollisuudet työpaikkoihin, vapaa-ajan viettoon ja kulttuurielämyksiin. Strategiassa on hienosti nostettu esiin Kotkan historiallinen ja merellinen kulttuuriperintö tärkeäksi osaksi kaupungin identiteettiä. Kaupunki vaalii näitä arvoja ja puistoja, tarjoaa asukkaille ja vierailijoille mahdollisuuden nauttia luonnosta ja historiallisista kohteista. Kotka edistää teollisuuden uudistumista ja innovaatioita. Tämä tekee kaupungista houkuttelevan paikan yrityksille ja työntekijöille. Teollisuuden kehitys kuvataan kestävänä ja ympäristöystävällisenä. Kaupunki on sitoutunut ympäristöystävällisiin ratkaisuihin ja luonnon monimuotoisuuden säilyttämiseen. Kaupunki toimii vastuullisesti, jotta tulevillakin sukupolvilla olisi mahdollisuus nauttia puhtaasta ja hyvinvoivasta ympäristöstä. Mutta mitä sitten mielikuvien toteutuminen vaatii? Se vaatii strategian jalkauttamista, mistä äsken kuultiin hienosti. Ja konkretisoiden 3 asiaa. 1. Se vaatii rahaa. 2. Se vaatii tiukkaa työntekoa. Ja 3. Se vaatii rohkeutta. Mutta näitähän meiltä löytyy, eiks vaan? Kiitos. Kiitoksia. Sitten Arttu-Petteri Klami, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Ihmettelen uudistuksen ajankohtaa. Mielestäni tämä olisi kuulunut seuraavan valtuuston ensimmäisiin tehtäviin. Nyt tästä strategiasta tulee perintö seuraavalle valtuustolle ja
Toivottavasti he päivittävät sen omanäköisekseen, eivätkä tyydy vain hyväksymään edeltäjiensä tekemää työtä. Sillä emme edes itse kerkeä toteuttaa tätä uutta strategiaa. Tätä prosessia voisi verrata esimerkiksi hallitusohjelmaan. Olisiko kansallisellakin tasolla hyvä, että eduskunta tekisi hallitusohjelman ennen vaaleja seuraavalle hallitukselle valmiiksi? Kiitos. Tommi Iivonen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ennen kuin unohdan, niin vihreiden valtuustoryhmä kannattaa Virtasen teknistä lisäystä tähän. Ja minusta on kiva, että Räihä otti myös puheeksi tämän nuorten projektirahan, joka on siis loistava idea saada nuoret itse tekemään yhteisöllistä toimintaa toisilleen ja tietysti vaikka meille aikuisillekin. Ja äärettömän hyvä minusta on tämä Kotkan nuorten harrastamisen malli ja niin kuin Mike sanoi, niin on hyvä, että hallivuorot ja muut pidetään ilmaisina. Mutta haluaisin myös nostaa sen, että ei meistä, niin kuin allekirjoittajineista näkyy, niin me kaikki ei olla urheilijoita. Että kannattaisi oikeasti siellä myös muistaa kaikki muu yhteisöllinen harrastamisen malli, teatterit, musiikki. Meillä on esimerkiksi tämän vuoden alusta nuorten bändikämpät muuttunut maksulliseksi. Ei se ole silloin mitään maksutonta harrastamista. Että satsataan oikeasti sitten siihen ja laajasti ja laadukkaasti. Kiitos. Eeva-Liisa Frilander-Paavilainen, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tämä prosessi oli mukava ja innostava ja lopputulos on erittäin minun mielestäni selkeä ja yksinkertaisesti luettava. Tässä ihan selkeästi me olemme, kun olemme laatineet tämän, niin me olemme pitäneet mielessämme laki kuntien kulttuuritoiminnasta. Tähän Iivonen viittasi juuri, että monipuolisuutta voi tuoda niin kuin esiin. Eli kuntien tehtävänä on siis järjestää kulttuuritoimintaa tämän lain mukaan, joka on vuodelta 2019. Laki vahvistaa kulttuurin roolia kunnan toiminnassa sekä ravistelee ja perustelee kulttuurin merkitystä ja asemaa kunnan peruspalveluissa. Se ei ole siis mitään höpöhöpöä eikä mitään elitismiäkään tämä kulttuuri, johon tämä laki viittaa. Eli me tällä strategialla niin me sitoudumme sen tyyppiseen asiaan, kuin me edistämme kulttuuri- ja taiteen yhdenvertaista saatavuutta ja monipuolista käyttöä. Ja nyt esimerkiksi tällä hetkellä, kun puhutaan näistä maksuista lasten ja nuorten kohdalla, niin esimerkiksi musiikkiopistossa on tällä hetkellä niin 25 lasta tai nuorta, joiden perheillä ei ole varaa maksaa sitä musiikkiopiston maksuja, eli he ovat anoneet vapaa-oppilaspaikkoja, mutta Kotkan kaupunki ei ole myöntänyt näihin vapaa-oppilaspaikkoihin niin kuin rahoitusta, vaikka muut kunnat ovat. Toki Kotka rahoittaa musiikkiopistoa niin kuin muutoin, mutta vapaa-oppilaspaikkoihin niin ei ole niin kuin rahoitusta. Ja se on aika surkeata, jos lapsi ei pysty sitten tätä musiikkia harrastamaan. Me olemme myöskin sitoutuneet luomaan edellytyksiä ammattimaiselle taiteelliselle työlle ja toiminnalle tämän lain mukaan, ja me edistämme kulttuuri- ja taiteen harrastamista ja niihin liittyvää kansallistoimintaa. Tuohon Karhuvuoren ympäristöön itse pyörin siellä aika paljon myöskin, käyn siinä S-Marketissa ja muuten, niin Karhuvuoren ympäristö on minun mielestäni puistotoimini saanut erittäin siistiksi ja näyttäväksi, ja siellä on kiva leikkikenttä, siellä on urheilun harrastamiseen, ulkoharrastamiseen mahdollisuuksia, että se, että jos siellä on kansalaisia, jotka niin kuin pyörii jotenkin epäterveesti siinä ympäristössä, niin se on sitten toinen juttu, johon pitäisi sosiaalitoimen varmaan niin kuin puuttua. Vielä tästä musiikista niin sanoisin sen verran, että lasten ja nuorten kohdalla niin se on erittäin merkittävää, että heillä on mahdollisuus tämän lain mukaan tätä musiikkia harrastaa, koska se kehittää persoonallisuutta, se kasvattaa pitkäjänteisyyttä, keskittymiskykyä, itsensä ilmaisua, tarkkuutta ja varmuutta. Ja näin ollen niin tämä meidän strategia kohta 2.4 niin on minun mielestäni erittäin merkittävä kohta.
Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Joo, minäkin kannatan tätä valtuutettu Virtasen esitystä ja voin aivan hyvin kannattaa myös valtuutettu Järvikankaan esitystä tuon laatusanan lisäämisestä tuonne painopisteeseen. Minusta ne mahtuu molempiin kohtiin sinne painopisteeseen ja sitten sinne alakohtaan 1.2kin. Hieman vähän hämmästelen tätä kokoomuksen logiikkaa tai ainakin tätä retoriikkaa, mikä äsken salissa kuultiin, että te vastustatte vasemmistoliiton laatusanan lisäämistä, koska laadun pitäisi sisältyä kaikkeen kaupungin toimintaan itsestään selvästi, mutta sitten te itse esitätte otsikkoon laatusanan lisäämistä. Eikö sen pitänyt kuulua itsestään selvästi osaksi kaikkea kaupungin toimintaa? No vakavasti kuitenkin se, että miksi me halusimme sen juuri siihen kohtaan, niin jos sitä kohtaa 1 tai painopistettä 1 katsoo, niin niissä kaikissa muissa kohdissa ja jopa siinä 1.2 myöhemmin on tämmöisiä positiivisia eteenpäin vieviä verbejä käytetty, kuten kannustamme, tuemme, panostamme, vahvistamme, kehitämme, rakennamme, parannamme ja niin edelleen. Jokaisessa muussa kohdassa. Mutta tässä lapsiperheitä koskevassa kohdassa on vain varmistamme. Okei, sitten herää kysymys, että mitä varmistamme? Palvelujen turvallisuuden ja monipuolisuuden. Ja se on mielestämme liian kunnianhimoton tavoite antaa arvostusta lapsiperheiden palveluille, ja siksi halusimme lisätä sen laatusanan siihen kohtaan, jotta se olisi linjassa niiden muiden tavoitteiden kanssa. Joskus se yksikin sana voi merkitä paljon, kun näistä asioista myöhemmin sitten alemmilla tasoilla ja muilla päätöksenteon tasoilla päätetään. Valtuutettu Almgrenille haluan vielä kommentoida, kun nostit tuossa ryhmäpuheenvuorossasi esiin tuon puistopääkaupungin ja toivoit, että voisimme olla Pohjolan puistopääkaupunki, mutta miksi vain Pohjolan? Jos olemme pelkkä puistopääkaupunki, niin mehän olemme silloin automaattisesti koko maailman puistopääkaupunki. Kiitos. Pirjo Tuijula, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut, olen tarkalla korvalla kuunnellut nyt tässä puheenvuoroja ja hyviä ovatkin olleet, mutta sitten ikäihmisten neuvostoon kuuluvana huomioin, että yksikään puheenvuoro ei koskenut ikäihmisiä. Eli olisin nähnyt mielelläni tässä varmistamme toimivan ja turvallisen arjen kaikenikäisille. Se toki kattaa myös ikäihmiset, mutta täällä on nuoret ja lapsiperheet, mitkä on totta kai kärkipaikalla. Mutta meillä on paljon ikäihmisiä, jotka ovat erittäin aktiivisia ja toimivia. Meillä on paljon eläkeläisjärjestöjä ja aika paljon kuntalaisista on ikäihmisiä. Että olisin kyllä mielelläni nähnyt tämän, että ikäihmiset eivät ole ongelmajätettä. Kiitos. Pia Hurtta, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kiitokset ihan ensimmäisenä Vanhalan Tonille ja hänen tiimilleen. Kiitos osallistamisesta ja kiitos kaikille niille, jotka on aktiivisesti osallistunut tämän strategian tekemiseen. Erittäin hyvä, tiivis paketti, visuaalisesti erittäin selkeä, johon on poimittu meidän kaupungin tulevaisuuden kannalta kaikkein tärkeimmät painopisteet. Erittäin hyvä ja tärkeä asia on erityisesti hyvinvointi, joka on nostettu tässä ensimmäiseksi painopisteeksi, sillä jos me katsomme sitä yrittävä Kotka-painopistettä, niin kotkalaiset yritykset tarvitsevat menestyäkseen myöskin hyvinvoivia työntekijöitä. Nämä kaksi kulkevat tietyssä määrin käsi kädessä. Sitten minusta oli erittäin positiivista, että lapsiperheet on nostettu tässä ja mainittu erikseen. Meillä on erittäin alhainen syntyvyys, poikkeuksellisen alhainen syntyvyys, ja lapsiperheet tarvitsee nyt ihan oikeasti erityishuomiota. Ja siihen meidän tulee nyt sitten tulevina vuosina laittaa vähän paukkuja. Viihtyisään elinympäristöön viitaten valtuutettu Kekkonen tuossa oli huolissaan Karhuvuoren viihtyisyydestä, ja mun täytyy sanoa, että
mun mielestä Karhuvuoren viihtyvyyteen on panostettu erittäinkin paljon tässä menneinä vuosina. Siellä on poikkeuksellisen paljon erilaisia urheilu- ja liikuntamahdollisuuksia, on leikkikenttiä, siellä on aivan uunituore koulu kirjastoineen. Ongelma on siinä, että joskus vuosikymmeniä sitten oltiin hiukan ehkä, voiko sanoa, tyhmiä kaavoituksessa ja asuinalueiden perustamisessa, eli yhteen paikkaan keskitettiin liikaa vuokra-asumista ja se on näkynyt sitten vuosikymmenien aikana siinä kehityksessä. Ja sen kehityksen muuttaminen ei tapahdu nyt ihan tässä tämän valtuustosalin toiveiden mukaisesti, toivottavasti kuitenkin jossakin aikataulussa. Kiitos. Sitten Sami Virtanen, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Vielä ihan lyhyesti. Ollut valtuutettu Klami, kun pohdiskeli tätä aikataulutuskysymystä. Ja se on semmoinen kysymys, mitä on hyväkin pohdiskella ja ollaan sitä pohdiskeltu monessa vaiheessa. Itse näkisin niin, että jos ajatellaan valtuustokautta, niin se luontevin paikka valtuustolle tarkastella strategiaa, kun kuntalakia lähtee siitä, että valtuuston pitää sitä strategiaa tarkistella, niin olisi ja ajoittuisi ehkä sen toisen toimintavuoden ajalle. Koska ajatellaan, että nyt tämä nykysysteemillä uudet valtuutetut valitaan ja ne aloittavat silloin kesäkuun alkupuolella ja sitten tulee lomakausi ja varsinainen toiminta alkaa elokuussa ja ensimmäisenä laitetaan syvään päätyyn, kun ruvetaan valmistelemaan talousarviota ja päättää siitä, niin siitä kun ollaan päästy yli, niin sen prosessin aikana valtuutetut on ehkä saanut sen hyvän, etenkin uudet valtuutetut, saanut sen hyvän perehdytyksen siihen, että mitä se meidän toiminta on ja minkälaiseen toimintaan me ehkä pitäisi pyrkiä. Ja sen päälle sitten alkaa käynnistää sitä strategiaprosessia, jolloin se tulisi aina se strategia hyväksytyksi joko päivityksen muodossa tai isomman remontin myötä, niin ehkä sen valtuustokauden aina sen toisen toimintavuoden aikana. Se voisi olla semmoinen kaikista paras rytmi. No sitten vielä tuosta on muutamassa puheenvuorossa ainakin viitattu tähän maksullisen asiantuntijan käyttämiseen tässä prosessissa, niin joo, kyllä on totta, että varmasti meiltä löytyy päteviä ja hyviä ihmisiä, jotka tämmöisen pystyisi kirjoittamaan. Eri asia on siinä se että meillä on aika ohkainen tuo Vanhalan Tonin putiikki, joka vastaa tästä strategian valmistelusta, ja Tonin irrottaminen ihan täysin strategian kirjoittamiseen, en tiedä onko se nyt viisasta vai ei, mutta ennen kaikkea mä korostan tämän prosessin yhteydessä sitä lisäarvoa, mitä tämä asiantuntijaporukka toi, oli se taustatiedon kerääminen meille siinä skenaariotyövaiheessa ja niiden skenaarioiden tuottaminen. Se ei olisi onnistunut meiltä omana työnä, ei ehkä osaamisen vuoksi, mutta ei ennen kaikkea resurssin vuoksi. Eli pidän perusteltuna, että tässä prosessissa on käytetty euroja sen asiantuntija-avun mukaan ottamiseksi. Kiitoksia. Sitten Olli Kekkonen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, ihan alkuun täytyy vastata valtuutettu Hurtalle, että me ei pidä Karhuvuorta ollenkaan huonona asuinalueena. Olen itse asiassa katsonut sieltä jopa kämppääkin. Tosin me nyt on asunut semmoisissa paikoissa muutenkin aikoinaan. Mutta sitten sen verran vielä varmistaa, että tuossa aiemmassa puheenvuorossa, kun puhuin näistä pienjyrsijöistä, niin en varmasti tarkoittanut niitä muita ostarilla olijoita, kuten tuosta ehkä olisi voinut jostain puheenvuorosta saada semmoisen käsityksen. Siellä oikeasti on satoja rottia yhdessä puistossa. Me ilmoitin siitä ympäristötoimeen ja puistotoimi on nyt myrkyttämässä ja loukuttamassa. Kävin eilen katsomassa, siellä on loukut ilmestynyt sinne rottapopulaatioon. Mutta sitten se itse asia, minkä takia mä otin puheenvuoron. Mun pitää kerrankin vähän jopa kehua kaupunkistrategiaa. Että muistan, kun me tulin tänne valtuustoon silloin 2013 ja luin sitä visiota kaupunkistrategiasta. Se kuuluu, että merikaupunki Kotka on kansainvälisesti verkostoitunut Itämeren vetovoimainen kasvukeskus. Kotkalaisuus on rohkeaa ja luovaa uudistautumista, aktiivista osallistumista, yrittäjyyttä, vahvaa yhteishenkeä sekä monipuolista kulttuurielämää. Kotkassa arvostetaan sosiaalista huolenpitoa, elinikäistä oppimista sekä puhdasta ja viihtyisää ympäristöä. Kuinka moni
muistaa 33 sanaa. Nykyisessä visiossa on 8 sanaa. Se on loistava kehityssuunta. Et ehkä seuraava kaupunkistrategia, kun tehdään, niin me unohdetaan se visio ja meillä on siellä slogan, jossa on 3 sanaa. Kiitos. Ja Mia Olperi, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja ja arvon valtuutetut ja muut kuulijat. En voi olla vastaamatta Pirjo Tujulalle, koska kaupungin hallituksessa ehdotimme mainintaa ikäihmisistä ja heidän elinvoimastaan ja muusta tässä kaupungissa. Se meni äänestykseen, eli me puoluetoverit tässä tuimme toinen toisiamme, mutta emme saaneet ikäihmisten sanaakaan sinne esille. Näin, ei enempiä puheenvuoroja, joten totean, että asiallisesti on tehty 3 muutosehdotusta. Korjatkaa, jos olen väärässä. Sami Virtasen tämmöinen teknisluontoinen korjaus. Sitten Antti Hyyryläisen ryhmäpuheenvuorossa sivulle 9 tekemä sanalisäys. Ja sitten kokoomuksen sivulle 7 tekemä sanalisäys. Ja nyt käydään näin, että kysyn ensin, että onko valtuusto yksimielinen tästä Sami Virtasen ehdotuksesta, jossa lukee, että suurin piirtein näin, että kaupunginvaltuusto valtuuttaa kehitysjohtajan tekemään teknisiä korjauksia. Ollaanko tästä yksimielisiä? Ollaan. Eli tämä hyväksytään näin. Sami Virtasen tekemä ehdotus. Sitten otan käsittelyyn Vasemmistoliiton tekemän ehdotuksen, ja se on sivulle 9 kohtaan 1.2. Kuuluu näin: arvostamme lapsiperheitä, varmistamme lapsiperheille tuottamiemme palvelujen laadun, turvallisuuden ja monipuolisuuden. Kysyn valtuustolta, ollaanko tästä yksimielisiä? Ollaanko? Jouko Rauhala, ole hyvä. Itse taisin ilmoittaa sen omassa puheenvuorossani. Näin olen ymmärtänyt. Eli tästä me äänestämme. Anteeksi. Eli Antti Hyyryläisen esitys on, eli Vasemmistoliiton se, että tähän liitetään 1.2 kohtaan tuottamien palvelujen laadun, tämä laadun sana, ja sitten pohjaehdotuksena on tämä kaupungin hallituksen esitys, ja kaupungin hallituksen esitys on jaa, ja Antti Hyyryläisen tekemä ehdotus on ei. Ja onko äänestystapa selkeä? On. Olkaa hyvä. Äänestäkäämme. Äänestäneitä on 50 ja ei ääniä 26, eli Antti Hyyryläisen ehdotus 26, kyllä ääniä 15, tyhjiä 9. Toisin sanoen Antti Hyyryläisen tekemä muutosehdotus tulee strategian lisäykseksi. Ja sitten voidaanko mennä eteenpäin? Sitten täällä on kokoomuksen ehdotus. Se oli sivulle 7. Varmistan vielä, että se on oikein.
kohtaan 1. Varmistamme toimivan ja turvallisen ja laadukkaan arjen kaikenikäisille. Niin, Järvikankaan esitys. Ollaanko tästä yksimielisiä? Ei olla. Eli Antti, ole hyvä. Mutta siis teknisenä vaan se, että kai se sisältää nyt sitten sen, kun se tulee kohtaan 7, siihen painopisteeseen, että kun se sama otsikko toistetaan myöhemmin useita kertoja siellä asiakirjassa, niin se sitten muutettaneen joka kohtaan sen jälkeen. Järvikangas, ole hyvä, Noora. Kiitos puheenjohtaja. Luonnollisesti, kun se sama otsikkokohta toistuu siellä, niin luonnollisesti se sama sisältyy siihen. Kiitos. Asia selvä. Eli ollaanko äänestyksestä sillä lailla selkeitä, että tämä pohjaehdotus, kaupunginhallituksen esitys on jaa ja Noora Järvikankaan kokoomuksen tekemä ehdotus on ei, joka siis sisältää tämän sanan ja laadukkaan tuohon kohtaan 1 ja myös muihin vastaaviin kohtiin. Onko äänestystapa selkeä? On kaupunginhallituksen esitys jaa ja kokoomus Noora Järvikankaan esitys ei. Olkaa hyvä ja äänestä. Äänestyksessä on annettu 50 ääntä, kyllä ääniä 12, ei ääniä 29, tyhjää 9. Toisin sanoen Noora Järvikankaan kokoomuksen esitys tulee tähän strategiaan muutokseksi. Muilta osin sitten luen tämän kaupunginhallituksen päätöksen tai esityksen, eli kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä Kotkan kaupunkistrategian 2035 ja merkitä tiedoksi kaupunginhallituksen päätöksen strategiamittariston valmistelusta ja tarkentamisesta kevään aikana niin, että mittarit ovat käytettävissä tulevissa talousarvio- ja suunnitelmaprosesseissa. Jos olen oikein ymmärtänyt, niin tämä tulee kaupungin valtuuston päätökseksi tässä pykälässä 14. Pykälä loppuun käsitelty. Ja sitten, hyvät ystävät, tässä on nyt istuttu liki 2 tuntia. Pidetään 10 minuutin tauko. Jatkamme 20.05.
No niin, hyvät valtuutetut, tulkaapa pikkuhiljaa sisälle, niin päässään jatkamaan. No niin, valtuutetut sieltä aulasta, olkaa hyvä ja tulkaa sisään, niin päässään jatkamaan kokousta. No niin, jatkamme kokousta ja ennen kuin siirrymme pykälään 14, niin kaupunginjohtaja käyttää pienen puheenvuoron liittyen edelliseen pykälään. Ole hyvä. No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensinnäkin meidän valmistelijoiden puolesta niin kiitokset siitä, että strategia hyväksyttiin pienillä muutoksilla. Ja itse voin niin kuin sanoa, että olen tosi ylpeä tästä valtuustosta ja valtuuston päätöksentekokyvystä strategian suhteen. Valtuusto kykeni keskustelussa jopa pysymään niin kuin pääsääntöisesti strategiaa keskusteluun ja pohdintaan liittyvissä asioissa. Ja tämä oli aivan erinomaista ja sillä kokemuksella, mikä itselläni on aiemmilta ajoilta, niin se ei välttämättä ihan joka valtuustossa näin toteudu. Kompaan siihen, mitä hallituksen puheenjohtaja totesi uuden valtuuston roolista, että ehkä olisi ollut vähän turhan hankalaa uusille valtuutetuille tuoda strategia heti pöytään. He joutuu ihan oikeasti, niin kuin Sami totesi, niin hyppäämään syvään päätyyn siinä suhteen, että he joutuu keskittymään tulevan vuoden ja tulevien vuosien talousarvio ja taloussuunnitelmiin ja strategian päivitys tulee uudelle valtuustolle ja uusille valtuutetuille ihan varmuudella sitten sen jälkeen. Mutta joka tapauksessa niin olen, niin kuin totesin, niin olen kyllä tosi ylpeä ja kiitollinen siitä, että keskustelu pysyi hyvinkin strategisissa asioissa tänä iltana ja mä uskon, että pystymme sitten menemään tällä strategialla nyt eteenpäin seuraavia vuosia. Että aivan loistavaa työtä teiltä, hyvät päättäjät. Kiitoksia, Esa. Sitten jatkamme pykälä 14. Karhulan koulukeskuksen rahoitusmuodon muutos. Ja siellä on kaupunginhallituksen esitys. Kaupunginvaltuusto hyväksyy talousarviomuutoksen niin, että Karhulan koulukeskuksen rahoitus- ja toteutusmuodoksi valitaan taseinvestointi lainarahoituksella. Päätös kumoaa aikaisemmat päätökset kiinteistöleasing-rahoituksen käytöstä ja talousyksikkö toteuttaa tarvittavat muutokset talousarvion käyttötalous-, rahoitus- ja investointikokonaisuuksiin. Ja kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi, että rahoitus- ja toteutusmuodon vaihtaminen esitetyllä tavalla ei muuta hankkeen aikataulusuunnitelmaan. Avaan asiasta keskustelun. Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, puheenjohtaja. Meillähän on tuotu viimeisen 10 vuoden aikana oikeastaan säännöllisesti aina esityksiä siitä, kuinka uudet kiinteistöt tulisi rakentaa leasinginä tai elinkaarimallilla. Ja jokaisessa näissä selvityksissä aina lopputulema on se, että kiinteistöjen tekeminen taseen
ulkopuolelle on kuntataloudelle kalliimpaa kuin omaa taseeseen rakentaminen. Ja olen siis tyytyväinen, että tässä kohtaa järki voittaa, tutkittu tieto voittaa. Et kiitos valmistelijoille. Johan Bardi, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tässähän on puhe puhtaasta rahoituksen muutoksesta. Kiinteistöleasing yleensä käsittää sisällään muutakin kuin sen lainarahan hinnan, missä tässä nyt puhutaan. Kiinteistöleasingissä omistajuus jää yleensä sille rahoittajalle, eli sen koulun käyttöiän jälkeen niin rakennus jäisi rahoittajalle. Että yksi omarahoituksen pääperiaatteita on se, tai odotuksia on se, että se, joka hankkii tätä omarahoitusta, ehkä ajattelee, että tässä olisi saavutettavissa kohteen arvon nousua. Tästä nyt en kuitenkaan usko, että tässä tapauksessa olisi kyse, vaan koulu tulee nyt sitten, kun se käyttöikänsä päässä on, niin se tulee jäämään kaupungille. Mutta tämä omarahoitus ja hankkeen kokonaan itselleen ottaminen, niin sehän asettaa myös haasteita kaupungille, kaupungin hankinnoille. Ja tässä olisi syytä nyt käyttää hyväkseen kilpailulainsäädännön mahdollisuuksia pilkkoa urakoita ja suosia paikallisia yrittäjiä ja sitä kautta myös saada se verohyöty kaupungille. Ja tässä on haasteita kaupungin virkamiehistölle johtaa tätä hankintaprosessia järkevällä tavalla. Kiitos. Pekka Posti, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Samaa mieltä, mitä Parni tuossa sanoi, että mahdollisimman paljon paikallisille yrittäjille pitäisi suunnata niitä urakoita. Se, että onnistuuko se, toivottavasti onnistuu. Mutta mitä tulee noihin leasing-asioihin ja rahoitukseen, niin aika usein tänä päivänä niin ehkä kaupunginkin kannattaisi pitää kaikki mahdolliset tavallaan niin kuin auki, ovi auki jokaiseen suuntaan ja olla perehtyneenä tilanteeseen. Ei tarvitse olla kuin, että meidän investointipaketti on ihan täys ja uimahalli hajoaa saman tien. Silloin meillä ei oikeastaan muuta vaihtoehtoa, jos se halutaan saman tien käydä korjaamaan tai rakentamaan uutta, niin silloin tulee leasing tai kiinteistö tämmöinen rahoitusmalli ainoastaan kysymykseen. Ja mitä tänä päivänä tulee, niin en usko, että rahoittajat tähtää siihen, että se kiinteistö jää rahoittajan omistukseen. Kyllä siellä on yleensä lunastuspykälä olemassa. Ja sehän se on paljon helpompaa heille, että heille ei jää sitten semmoisia niin sanottuja kiinteistöraatoja 20-30 vuoden päähän. Ei muuta. Kiitos. Ei muuta pyydetty. Onko Pekalla vielä vai ei? Ei ole. Ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupungin hallituksen esitys tulee päätökseksi. No niin. Kilisee kellotkin. Sitten pykälä 15. Arkeologin toimen lakkauttaminen ja arkeologin viran perustaminen. Ja siellä on kaupunginhallituksen esitys. Kaupunginvaltuusto päättää, että Kymenlaakson museon arkeologin toimi vakanssi 567002006 lakkautetaan 31.3.2025 ja sen tilalle perustetaan arkeologin virka 1.4.2025 alkaen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi. Ja sitten pykälä 16. Käsittelemättömien valtuustoaloitteiden tilanne 31.12.2024 mennessä. Ja siellä on
kaupungin hallituksen esitys. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi esittelytekstin mukaisen selvityksen vastaamattomien valtuustoaloitteiden tilanteesta ja että kaupungin johtajan 17.2. johtajakokouksen vastaamattomien valtuustoaloitteiden käsittelyn päätökset saatetaan kirjallisesti tiedoksi kaupungin hallitukselle, lautakuntien ja puheenjohtajille ja valtuustoryhmien puheenjohtajille. Ja tänäänhän on valtuutetuille tullut lista siitä, kuinka nämä käsittelemät valtuustoaloitteet etenevät, kuka niistä vastaa ja missä järjestyksessä ja mihin päivään mennessä pitää vastata. Eli avaan asiasta keskustelun. Olli Kekkonen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Olin tänään tulossa tänne kokoukseen sillä ajatuksella, että lähdetään tämän takaisin, koska tämä ei täytä kuntalain vaatimuksia, mutta nyt kun olen nähnyt sen johtajakokouksen päätöksen ja erittelyt noista valtuustoaloitteisiin vastaamisesta, niin jos se liitetään tähän pöytäkirjaan, niin silloin se täyttää. Ja tällainen vastaus meillä olisi pitänyt olla tässä jo pitkän aikaa. Taas mennään historiaan. Silloin 2013, kun me aloitin täällä, niin siellä oli vastaamattomia valtuustoaloitteita vuodelta 1900 jotain. Ja me olen tutkinut nyt hyvinkin innolla noita muiden kaupunkien valtuustoaloitejuttuja, ja esimerkiksi Kouvolassa on tänään myöskin valtuuston kokous samaan aikaan. Siellä oli vanhin käsittelemätön valtuustoaloite vuodelta 2024, siis 2024. Ja se oli jostain keväältä ja siellä seliteltiin kovasti, että miksi ne on käsittelemättä ja muuta. Että meillä on ollut ihan harvinaisen poikkeuksellinen tilanne. Onneksi nyt on tehty tällainen. Toivottavasti se aika pitää myöskin, mitä siellä sanotaan, että ne saadaan oikeasti käsiteltyä, koska onhan se ollut ihan käsittämätöntä, että valtuusto on tämän kaupungin ylin päättävä elin ja sitten meillä on roikkunut tuolla kymmeniä vuosia valtuutettujen aloitteet, eikä niistä ole välitetty. Mutta nyt tämä on oikein hyvä paperi, minkä mä tänään näin, ja toivon, että se liitetään pöytäkirjaan mukaan. Esitän itse asiassa tätä. Kiitos. Aivan oikein. Mun piti sanoakin tässä aluksi, että tämä kaupunginjohtajalta tullut liiteesitys valtuutetuille, niin se liitetään tähän pykälään liitteeksi. Eli Anne Heikkilä, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut mahdolliset kuulijat. Tämmöinen valtuustoaloitehan on valtuuston jäsenelle tapa vaikuttaa kunnan toimintaan. Usein nämä valtuustoaloitteet sellaisia, että kuntalaisilta on tullut vaikka yhteydenottoa, että miten tämä asia voitaisiin järjestää, ja siitä sitten valtuutettu tai valtuustoryhmä tai useampi ryhmä niin tekee sen valtuustoaloitteen. Ja niin kuin uskon vakaasti, että valtuutetuilla on oikeasti niin kuin aito tarve kehittää kunnan toimintaa, ja ehkä niin kuin siihen ajatukseen nähden, niin kyllähän nämä tämmöiset pitkäaikaiset, pitkän ajan päästä olevat vastaamattomat, niin myös jollain tavalla rapauttaa sit meidän päätöksentekoa. Meillä on nyt siellä 2018 vuodelta vanhin valtuustoaloite, ja kaiken kaikkiaan näitä valtuustoaloitteita on käsittelemättä 26 kappaletta, joka on mun mielestä aivan liian paljon. Ja niin kuin äskeisessä puheenvuorossa sanottiin, niin olihan edellisen valtuustokauden, niin niitä oli paljon enemmänkin, mutta jotenkin niin kuin terveyden edistämisen asiantuntijana niin näkisin, että tässäkin asiassa varmaan ennaltaehkäisevä toiminta olisi järkevää. Ja on kaiken näköisiä erilaisia järjestelmiä, joilla pystytään hälyttämään niin kuin niiden aloitteiden vanhenemista. Esimerkiksi erilaiset tämmöiset liikennevalomallit, jossa siinä vaiheessa, kun se aika alkaa täyttymään, niin alkaa hälyttämään keltaista, että nyt se pitäisi käsitellä. Ja toivoisin, että nyt jonkinnäköinen järjestys siihen, että meillä ei ole
joka valtuustokaudella niin käydä näitä asioita aina läpi, että meillä on niin ja niin monta valtuustoaloitetta käsittelemättä, koska en mä usko, että ne valtuuston ihmiset, jotka niitä aloitteita on tehnyt, niin haluaa mitenkään kauhean niin kuin syvällisiä vastauksia. Riittää, että voidaanko tämä järjestää vai eikö voida. Kiitos. Johanna Hasu, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, virkamiehet ja muut kuulijat. Ja valtuustoaloitteesta. Ehdotamme aloitteen kaupungin valtuusto 13.2.23, pykälä 27, Johanna Hasu ja Sami Ristiniemi valtuustoaloite kaupungin vanhan kirjastoauton lahjoittamiseksi Ukrainan koululaisten tueksi. Diari 970020701 ja 23 osalta, että aloitteen käsittely päätetään ja valtuusto toteaa aloitteen loppuun käsitellyksi. Perusteluna on, että hyvinvointilautakunnan päätös auton siirtymisestä Kotkan kaupungilta Loviisaan. Johanna Hasu ja Sami Ristiniemi. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Joona Mielonen, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Miten vuonna 2022 aloitteen selvittää Hietasen autokentän muuttamisesta muun muassa aurinkopaneeleita ja muuta uusiutuvaa energiaa varten? Ja tovi sitten havahduin, kun en löytänyt sitä mistään meidän järjestelmästä. Siihen ei ollut vastattu eikä se ollut myöskään vastaamattomien listalla. Me kysyin tästä kaupunkisuunnittelusta, joka ei tiennyt, mitä sille oli tapahtunut, ja kaupunkisuunnittelun johtajakin oli kanssani samaa mieltä, että ei se talousarvioaloitekaan ole, ja tähän aloitteeseen luvattiin sitten myöhemmin vastata. Ja kun lisäkyselyitä tehtiin, niin Koskimiehen Sanna tarkisteli asiaa ja löysi itse asiassa tämän mun aloitteen talousarvioaloitteiden joukosta, ja että siihen oli vastattu 23 talousarvion yhteydessä parilla lauseella muiden talousarvioaloitteiden joukosta. Ja hallintosääntöhän sanoo, että talousarvioaloite on aloite, joka laajentaa palveluita tai sillä on budjettivaikutusta. Aloitteeni vaatii Hietasen kentän uuden käytön selvittämistä, sillä ymmärrettävästi näin isoja esityksiä ei voi suoraan talousarvioon budjettiin esittää. Se vaatii paljon selvittämistä ja muuta taustatyötä. Omana työnä tehtävällä selvityksellä budjettivaikutusta ei minusta ole, ja jos niin on, niin silloinhan kaikki aloitteet on jossain määrin talousarvioaloitteita. Ja jos katsoo nyt käsittelemättömiä valtuustoaloitteita, niin listalta voi päätellä olevan paljon enemmän lähempänä talousarvioaloitteita kuin tämä mun esitys Hietasen kentän uudesta käytöstä. Ja kysymys kuuluukin, että kuka tekee sen linjauksen, milloin aloitteella laajennetaan palveluita tai sillä on talousarviovaikutusta. Selvää on, että aloitteiden yhdenvertainen kohtelu vaatii jatkossa tämän täsmentämistä tai sitten koko konseptin poistamista. Ilman valtuutetun tiedottamista tai hänen päätöstä asiasta minkään aloitteen ei tulisi päätyä talousarvioaloitteeksi. Talousarvioaloite saa täysin eri kohtelun. Se tähtää seuraavan vuoden budjettiesitykseksi, se kulkee asiakirjojen liitteenä suppeasti vastattuna, sillä ei ole omaa pykälää, sitä ei voi palauttaa valmisteluun, sitä ei löydy otsikkotasolla julkisista pöytäkirjoista, jos kansalainen haluaa aloitteita vaikka tutkia. Tämän aloitteen kohdalla on tapahtunut todennäköisesti, ja toivon niin, inhimillinen erhe. Se, että aloitteen asia ilmeisesti etenee, on toki kaikkein tärkein, mutta kysymys on periaatteellinen. Tämä aloite ei saanut tai näillä näkymin tule saamaan samaa käsittelyä kuin muut aloitteet. Ja tietenkin herää myös kysymys, että kuinka monta valtuutettujen aloitetta on päätynyt samanlaisella tavalla mielivaltaisesti talousarvioaloitteiden pimeään nurkkaan, josta mikään ei koskaan etene. Ja tämän takia minä jätän toivomuksen, joka kuuluu näin. Valtuustoaloitteeni Hietasen autokentän hyödyntämisestä aurinkopaneeleita varten on ilman perusteita ja aloitteen tekijältä kysymättä käsitelty talousarvioaloitteena. Näin ollen se ei ole saanut sille kuuluvaa asianmukaista käsittelyä. Toivon, että aloite käsitellään asianmukaisesti ja että selvitetään, onko vastaavia tapauksia sattunut aiemmin. Kaupungin tulee täsmentää talousarvioaloitteiden käsittelyn prosessia hallintosäännössä tai luopua koko konseptista. Kiitoksia. Edelleen huomautan 3 minuuttia. Eli seuraava puheenvuoro, Sami Virtanen, ole hyvä.
Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Ajattelin nyt puhua eri asiasta. Täytyy nyt katsoa, riittääkö sitä 3 minuuttia vai pyydänkö lisää puheenvuoroja, mutta tämä Mielosen esiin nostama asia oli minulle uusi asia, en tiedä, että näin on käynyt. Ja mun mielestä se prosessi meillä on kunnossa ja mä aivan 100% voin tässä tilanteessa väittää, että siinä on käynyt joku vahinko. Lapsustietoisesti sitä ei ole tehty. Meillähän se prosessi menee niin, että nekin lukuisat valtuustoaloitteet, joita tänään valtuutetut tekee, tulee meillä seuraavaan kaupunginhallitukseen pykälässä, jossa laitetaan valtuuston kokouksen päätökset täytäntöön. Ja siellä on jokainen valtuustoaloite käydään lävitse ja todetaan ja katsotaan, että onko se talousarvioaloite vai eikö ole. Ja ne, mitkä ei ole talousarvioaloitteita, niin niille annetaan se tiukka päivämäärä. Ja ilmeisesti tämän aloitteen kohdalla niin on käynyt sitten virhe. Täytyy käydä katsomassa vanhoja pöytäkirjoja, mitä siellä on tämän pykälän tai Mielosen tekemän aloitteen kohdalla sitten tehty, mutta kyllä me joka kerta ne käydään lävite kaupunginhallituksessa ja itse asiassa mennään vielä sillä tavalla, että aloite kerrallaan keskustellen ja päättäen, että siinä on oikeasti mahdollisuus reagoida, jos siinä meinaa joku virhe tapahtua. Ja kyllä tämä on nyt kollektiivisesti sitten käynyt koko kaupunginhallitukselle, samoin kuin valmisteleville virkamiehille tässä yhteydessä lapsus. En näe tarvetta sille, että tätä järjestelmää tarkistetaan. Mutta sitten se oikeastaan se toinen asia, mistä alun perin ajattelin puhua, on se, että jatkossa täytyy tehdä niin, että käydään aktiivista vuoropuhelua lautakuntien puheenjohtajienkin kanssa, ja kun valtuustoaloitteita tehdään, niin niistä menisi sitten vaikka ote myös lautakunnan puheenjohtajille, koska suurin osa valtuustoaloitteista menee lautakuntien valmisteltavaksi, ja lautakunnat ovat vastuussa siitä, että ne päätökset tulee sieltä aikanaan, ja näkisin niin, että jatkossa lautakuntien puheenjohtajilla tai puheenjohtajistolla täytyy olla merkittävä rooli siinä, että he oman lautakuntaan tulleiden aloitteiden osalta käy sitä vuoropuhelua valmistelevien virkamiesten kanssa, että ne vastaukset saadaan ajoissa lautakuntiin, sieltä ajoissa kaupunginhallitukseen ja valtuustoon. Että joka tapauksessa näihin valtuustoaloitteisiin vastaaminen on vahvaa yhteistyötä meidän päättäjien ja viranhaltijoiden kanssa. Tässä ei ole niin kuin syyllisiä tai syyttömiä, vaan silloin kun joku asia tökkii, niin silloin me olemme ikään kuin epäonnistuneet kummallakin puolella, sekä sillä viranhaltijapuolella että päättäjäpuolella. Seuraava puheenvuoro Olli Kekkonen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Olisin itse asiassa vastannut vähän samalla tavalla kuin valtuutettu Virtanen, että kaupungin hallitushan sen päätöksen tekee, että onko se minkälainen aloite ja miten se käsitellään, missä se käsitellään ja muuta. Ja itse asiassa valtuuston pitäisi sitten vahtia sitä, että heidän aloitteensa menee tuolla ja kaupungin hallituksen sitten taas vaatia sitä tuolta eteenpäin. Mutta tässäkin tapauksessa, mitä valtuutettu Mielonen tuossa puhui, niin olisi hyvä, jos mentäisiin tämmöisellä Kuntaliiton ohjeistuksella. Kuntaliitto meinaa ohjeistaa, että noin kuukauden päästä aloitteen jättämisestä ja aloitteen jättäjään oltaisiin yhteydessä. Jossain kaupungeissa se toimii niin, että lähetetään pöytäkirjanote kotiin ja kerrotaan, että minne aloite on lähetetty, mitä sille tehdään. Itse asiassa meidän omat ohjeetkin kertoo, että aloitteen tekijään pitäisi valmistelijan olla yhteydessä. Kuinka monta kertaa täällä ollaan oltu yhteydessä. Meidän pitäisi myöskin katsoa niitä meidän oma tekemiä ohjeita, että noudatetaanko niitä. Mutta Kuntaliiton arvioissa myöskin kohtuullinen aloitteen käsittelyaika, jos se menee yli puolen vuoden, niin se ei ole enää kohtuullinen. Tässä on tullut 12 vuoden aikana näitä valtuustoaloitteita vähän pohdittua, mutta nämä vielä halusin sanoa. Kiitos. Niina Brask, ole hyvä. Kiitos. Minulle palautui tässä mieleen yksi vanha asia ja yhdyn kyllä tuohon Mielosen näkemykseen. Olin tehnyt vuonna 2021 aloitteen ja aloin sitä kyselemään tuossa viime vuoden puolella, niin siinä kyllä vastattiin mulle vähän samalla tapaa, että multa ainakin oli mennyt ohi, että tämä oli niin sanotuksi talousarvioaloitteeksi jotenkin määritelty. Ei muuta. Mia Holmberg.
Kiitos puheenjohtaja. Minä kannatan Johanna Hasun esitystä, että tämä bussialoite otetaan pois. Sitten vielä Sami Virtanen. Joo, kiitoksia. Ihan lyhyesti vielä jatkan, kun ei äsken se 3 minuuttia riittänyt, niin ehkä tämä on myös sellainen asia, että meidän valtuustoryhmien ja valtuutettujen joskus kannattaisi istuttaa alas ja miettiä, että mikä on semmoinen toimiva valtuustoaloitekäytäntö niin meidän näkökulmasta päättäjinä, mutta huomioiden myös viranhaltijoiden näkökulman. Ja tiedän, että eri kaupungeissa on erilaisilla systeemeillä hoidetaan näitä valtuustoaloitteita, että ei tämä ole se ainut, mihinkä laki ohjaa, että tällä tavalla pitää meidän käsitellä valtuustoaloitteita, miten me tässä kaupungissa tehdään. Tiedän, että on sellaisia kaupunkeja, joissa on sellainen malli, että ne valtuustoaloitteet, jotka koskee asiaa, jossa valtuustolla ei ole päätäntävaltaa, vaan on esimerkiksi lautakunnalla päätäntävalta. Niihin vastataan, lautakunta antaa sen vastauksen ja se menee suoraan sille valtuutetulle se vastaus ja tulee tiedoksi sitten kaikille valtuutetulle sähköisesti, että nyt tämä valtuutettu Virtasen valtuustoaloite on saanut kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnasta tämmöisen vastauksen. Ja on monenlaisia muita malleja, mutta tämä voisi olla sellainen asia, mihin joskus kannattaisi vähän käyttää yhteistä aikaamme ja miettiä, että mikä voisi olla sellainen toimiva tapa. Koska mä luulen, että meillä kuitenkin kaikilla on tavoitteena, kun jätetään valtuustoaloite, että saadaan siihen joku vastaus. Että saadaanko me se 6 kuukauden päästä sille, että se tulee listalla tänne meidän valtuustosaliin, vai saammeko sen esimerkiksi tiedon aikaisemmin, että nyt lautakunta on antanut tämmöisen vastauksen ja se tulee sulle sähköisesti sähköpostiin. Mutta keskustellaan ja kehitellään. Olli Kekkonen, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Anteeksi, että otin vielä puheenvuoron, mutta unohdin sen tärkeimmän. Mun piti siis varmistaa se, että tekikö esittelijä äsken esityksen tai muuttiko ehdotusta, että sinne lisätään tämä paperi liitteeksi. Koska täällä lukee edelleenkin, että täällä saatettaisiin kirjallisesti tiedoksi kaupungin hallitukselle, lautakuntien puheenjohtajille ja valtuustoryhmien puheenjohtajille, ja me haluan tuon selvityksen nyt tähän kaupunginvaltuuston päätökseen liitteeksi. Me tein siitä esityksenkin, tuossa kukaan ei sitä kannattanut. Sami Virtanen, sano, ole hyvä. Selvä. Käsittääkseni valtuusto päättää kokouksessaan asioista, jotka on kaupunginhallituksen esittämiä, että kaupunginjohtaja ei täällä toimi esittelijänä, näin olen ymmärtänyt, mutta mun käsityksen mukaan Kekkonen on nyt esittänyt ja itse asiassa valtuuston puheenjohtaja on kannattanut, koska sanoi, että oli tarkoitus, että hänkin esittää ja kannattaa. Eli mun käsityksen mukaan, jos valtuusto on yksimielinen, niin tämä asiakirja liitetään tämän pykälän liitteeksi. Näin, ja sitten vielä kaupunginjohtaja on pyytänyt puheenvuoron ja ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, poikkeuksellisesti tässä kokouksessa tunnu olevan enemmän äänessä kuin yleensä. Mutta pitää muistaa kaikkien, että kuntalaistahan ei tule mitään määräyksiä, millä aikataululla valtuustoaloitteita selvitetään ja tuodaan tiedoksi. Ne tulee meidän hallintosäännöstä. Ja meidän hallintosäännössä on niin kuin todettu se, että 5 vuoden sisällä, eli 6 kuukautta, ja käsi pystyyn. Emme ole pystyneet kaikkeen vastaamaan, emmekä ole vastanneet. Mutta niin kuin tänään johtajakokouksessa kävimme asian läpi, niin nyt on aikataulutettu, miten vastataan ja millä aikataululla, ja siinä pyrimme pysymään sillä suunnitelmalla. Ehkä tähän yksittäiseen kysymykseen tai kohtaan, mitä Joona nosti esille, niin periaatteessa se on kuitenkin talousarviokysymys, koska tuo Hietasen alue ei ole kaupungin hallinnassa vielä toistaiseksi. Eli sehän on vuokrattu Hamina-Kotka-satamalle, joka maksaa vuokraa, ja
se ei välttämättä ole ihan yksinkertaista, että me teemme sille omia ratkaisuja, mutta ehkä niin kuin hyvänä asiana, että suunnitelmia on olemassa. Siinä mielessä se on kyllä talousarvioaloite. Kiitos. Niin, päätän asiasta keskustelun. Ja siellä on ensinnä, otan esille tämän kaupunginjohtajan vastauksen näihin käsittelemättömiin valtuustoaloitteisiin. Eli se hyväksytään liitteeksi tänne. Hyväksytään. Ja sitten kysyn valtuustolta, että voidaanko olla yksimielisiä tästä ehdotuksesta, että kokoomuksen valtuustoryhmä poistaa tämän valtuustoaloitteen kaupungin vanhan kirjastoauton lahjoittamiseksi Ukrainan koululaisten tueksi. Voidaan poistaa. Hyväksytään. Ja sitten kolmanneksi tähän päätökseen lisätään Joona Mielosen toivomus. Se lisätään. Muuten kaupungin hallituksen esitys tulee tämän kokouksen tämän pykälän päätökseksi. Näin päätetään. Ja sitten siirrytään pykälään 17. Eron myöntäminen keskusvaalilautakunnan puheenjohtajan tehtävästä ja uuden puheenjohtajan valitseminen. Ja siellä on esitys, että kaupunginvaltuusto myöntää Jukka Vilkille eron keskusvaalilautakunnan puheenjohtajan tehtävästä ja nimeää keskusvaalilautakunnalle uuden puheenjohtajan jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Mia Harkko, ole hyvä. Esitetään keskusvaalilautakunnan puheenjohtajaksi Pirjo Mussalo. Eli ensimmäinen kohta siinä on, että valtuusto myöntää Jukka Vilkille eron keskusvaalilautakunnan puheenjohtajan tehtävästä myönnetty. Ja 2. Valtuusto nimeää keskusvaalilautakunnalle uuden puheenjohtajan, joka on Pirjo Mussalo. Tämä tulee tämän pykälän päätökseksi. Sitten pykälä 18. Uuden varajäsenen valitseminen kasvatuksen ja koulutuksen lautakuntaan. Siellä on ehdotus kaupunginhallitukselta, että kaupunginvaltuusto myöntää eron Joona Kuivalaiselle kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan varajäsenen tehtävästä ja 2. nimeää kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnalle uuden varajäsenen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Riina Brufors, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja ja kokoomus RKP-valtuustoryhmä esittää uudeksi varajäseneksi Emil Ojala. Eli pykälän päätökseksi tulee ensin kaupunginvaltuusto myöntää eron Joona Kuivalaiselle kasvatuksen koulutuksen lautakunnan varajäsenen tehtävästä ja 2. nimeää kasvatuksen koulutuksen lautakunnalle uuden varajäsenen, joka on Emil Ojala. Tämä tulee pykälän 18 päätökseksi. Ja sitten pykälä 19. Uuden varajäsenen valitseminen ympäristölautakuntaan. Kaupunginvaltuusto nimeää Kari Vanhalan tilalle uuden varajäsenen ympäristölautakuntaan sen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Avaan keskustelun. Samuli Sipakov, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Perussuomalaiset esittää Krista Laamanen. Kiitos. Eli ympäristölautakunnan uudeksi varajäseneksi valitaan jäljellä olevaksi toimikaudeksi Krista Laamanen. Ja sitten pykälä 20, valtuustoaloitteita. Avaan asiasta keskustelun. Mika Nikkinen, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Aloitteen nimi on Suomen lipun aseman vahvistaminen kaupungin virallisena juhlalippuna. Esitämme, että Kotkan kaupunki 1.
vahvistaa Suomen lipun aseman ainoana virallisena juhlalippuna kaupungin tiloissa ja tapahtumissa. 2. Linjaa kaupungin liputusohjeistuksen siten, että liputuksessa keskitytään valtiollisiin ja virallisiin liputuspäiviin. 3. Varmistaa, että kaupungin liputuspolitiikka tukee neutraalia ja yhtenäistä kansallista symboliikkaa, joka yhdistää kaupunkilaisia. Suomen lippu on kunnianarvoinen tunnus, jonka alle jokainen suomalainen voi yhtä lailla kuulua. Sen asemasta on hyvä pitää kiinni myös kunnallisella tasolla. Kiitos. Sitten Tiina Mantonen, ole hyvä. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä jättää aloitteen, jossa ehdotetaan asukastilaisuuksien järjestämistä turvallisuusteemalla. Kiitoksia. Sitten Arto-Petteri Klami, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite liikunnan ja hyvinvoinnin edistäminen maksuttomilla testausmahdollisuuksilla Kotkan testausasemalla ja tarkempi esitys ja perustelut löytyy valtuustoaloitteesta, joka on toimitettu kirjaamoon. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Mikko Almgren, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite puhtaamman ja laadukkaamman ruoan tarjoamiseksi. Useat tutkimukset ovat osoittaneet, että ultraprosessoitu ruoka sisältää usein runsaasti lisäaineita, säilöntäaineita sekä keinotekoisia maku- ja väriaineita, jotka aiheuttavat ja voivat aiheuttaa ihmisille erilaisia terveysongelmia. Kotkan alueen muun muassa päiväkodissa, koulussa ja muissakin laitoksissa tarjotaan näitä ruokia. Ja voidaan sanoa myös, että tämä on talousarvioaloite, koska tämä laajentaa talousarviota ja sillä on todennäköisesti myös budjettivaikutusta. Toki aluetalousvaikutukset voi sitten olla, jos lähdetäänkin tämmöiseen paikallisesti tuotettuun terveellisempään ruokaa kohti. Ja tämä ei ole niin kuin meidän keksimä tämä asia, vaan samankaltaisia aloitteita on muun muassa Oulusta tullut, Tampereelta hiljattain, Kouvolasta. Ja tämä on niin hyvä asia, että haluttiin ottaa tämä, ja valtuutettu Marianne Brusse selvitti tarkkaan Kymenjoen ravintopalveluista näiden aineisten, mitä nyt tarjotaan esimerkiksi kouluissa lapsille, niiden sisällön, ja ne ovat saatavilla nämä ainekset vain kysymällä. Ja tässä on sitten annettu vaihtoehtoja, mitä voisi tarjota näiden ultraprosessoitujen ruokien tilalla, mutta kannattaa tutustua, vaikka hieman muutaman sivun pituinen tuo aloite onkin. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Tero Flink. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite Kotka-Pyhtää-Saariston liikenteen lähtöpaikan muuttamisessa Kuusisesta esimerkiksi Kantasatamaan turvallisuuden ja parempien liikennöintimahdollisuuksien takia. Lisätiedot valtuustoaloitteesta ja valtuustoalolehtikirjaa. Kiitoksia. Sitten Riina Brufors, ole hyvä. Kiitoksia. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä jättää aloitteen liittyen Kotkan edustan merialueiden nimeämiseksi Ruotsin salmeksi myös virallisesti. Tarkemmat tiedot tässä aloitteessa, joka on toimitettu kirjaamoon. Kiitos. Kiitoksia. Lähetetyt tai tulleet valtuustoaloitteet lähetetään kaupunginhallitukselle jatkotoimenpiteitä varten. Kiitän kokouksesta. Kiitoksia. Kokous on päättynyt.